Mä votkin Falcon palvelemaan, kun se illaan tuolla. Jos tarvii. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Jos tarvii. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Jos tarvii. Mä tallennan selostuksen vielä erikseen, niin tiedostaa. User in your channel started recording. Jos on tarve. Mä tallennan selostuksen vielä erikseen, niin tiedostaa. User in your channel started recording. Jos on tarve. Mä tallennan selostuksen vielä erikseen, niin tiedostaa. User in your channel started recording. Jos on tarve. User in your channel is recording. User in your channel is recording. Pärinät kuuluu veskeltä välillä. Ai kuuluu. Ei se pahasti, ei se Ootteko te valmiina, kun aloittaa? Jedi Norski. Joo, on. Onko Norski mestoilla? User in your channel is recording. Teemu laitettu tallennus pois, päättää koko ajan ilmoituksia, niin kuuluu ääni siitä. Ilmoituksia? No tulee semmonen voice message, että user in your channel is recording ihan koko ajan. Kuulostaa hyvältä. User in your channel stopped recording. Kiitos. Insufficient permissions. Aina pitäisi ehkä muuttaa tää. User joined your channel. Muistako Teemu, mistä TeamSpeakista saa, ettei kuulu nää joinausäänet kaikki? Onko ihan kiva? Eikö se ihan tuolla optionsia? Notifications. Siellä on joku. Soundpack voi valita. Lähdehän tästä ja tuu takaisin, tehdään pinteestä. Lähde kanavalta ja tuu takaisin, testata. Buddy left your channel. Joined your channel. Sit kuuluu ääni. Ei. Kuuluu ääni. Heti kun hiljennuttu, niin aloittaa. Pettikö sulla vissiin ongelmia vielä ton Buddy joined your channel. TeamSpeakin kanssa vai? Ainakin kun liittyy kanavalla, niin tulee ääni siitä tänne striimiin suoraan. Onko sulla pois toi soundpack? Deactivated. Kokeillaan vielä kerran. User joined your channel. Tulee ne äänet silti tänne. Tosi mielenkiintoista. Asetuksia muuttaa, mutta ei muuta mitään. Mitä se muuttaa ton? Ei tunnota ääniä. Noniin, kokeillaan Teemu vielä kerran. Joo. Hyvä, toimi. Joo. Aika outo. Aloitetaan striimi. Antaa palaa vaan vesken.
Oikein rattoisaa tiistai-iltaa. Twitchin kuuntelijat ja tervetuloa Eliittiliigan välierien pariin. 4 joukkuetta enää jäljellä ja pikkuhiljaa ruvetaan ratkomaan finalisteja. Tässä ottelussa kohtaa siis Mensa Club Finland Team Kamut ja tänään siis äänessä Veske, kommentaattoreina Kosmaus Miehistö Jedi Norski. Tää sen verran myöhäksi meni, ettei itse pohjustaa hirveästi, niin poistutaan taas pelin aikana. Eli pikkuhiljaa kiekko jäähän ja tosiaan varmasti jännittävä ottelusarja lähtee käyntiin. Joukkueiden aiemmat kohtaamiset runkosarjassa meni sillä tavalla, että Team Kamut voitti ensimmäisen puhtaasti 5-0 ja toisessa sitten varsinainen ryöpytys nähtiin, kun Mensa voitti peräti 14-1. Noita tosiaan kannata nyt hirveästi katsoa, kun playoffit on aina oma maailma, mutta tästä vähän mielenkiintoisia lähtökohtia tähän otteluun. Mensa kehittelee ensimmäistä tilannetta, ei kuitenkaan Dumbe syöttämään perille. Vilts pelaa Retolle. Reto pistää Nörtille siihen. Hyvin organisoitu Mensa puolustus heti tässä alussa. Tää on mihin tää ottelusarjan luonnettaisi lähtee menemään. Voi tulla ihan mitä vaan tiiviin hyökkäyksiä ja puolustamisen välillä. Nää jengit on esittänyt varsinaisia ilotulituksia monta kertaa runkosarjassa. Ja varsinkin joukkueen hyökkäjiä kannattaa seurata erittäin tulivoimaisia pelaajia kyseessä. Kyseessä ihan mitä vaan voidaan nähdä. Mensa panaa hyvä tilanne sinne Dumpen laukaus. Se kuitenkin nörtti hyvin peittää. Reto nappaa kiekon. Pelaa alakautta Viltsille, mutta heti on kova karvas ja kiinni. Dumpe pelaa siihen Nikolle viereen. Niko pitää kulmassa kiekkoa, pistää Kloelle viivaan. Piikki hakee vetopaikkaa, mutta hyvin on heti Hampi Reto kiinni. Sieltä on pieni ylivoimahyökkäys tulossa. Hampi nyt on paljon tilaa laittaa. Nörttää hyvin maalille, mutta ei saa Hampi sinne spassiin. Reto koittaa, mutta hyvin Kloe pelaa. Kannattaa myös Mensa pakkikaksikon Niko Kloe pelaamista seurata. Erittäin kova kaksikko ja tosi hyvin pelaa kemiat. Ei varmasti tule liikaa paikkoja olemaan, joten kannattaa ehdottomasti katsella, miten takaksikko pelaa. Kamu painaa uudestaan hyökkäys sinne, Reto pyörii. Pienesti liimaa hyvin Niko ohi, loistava paikka Retolle ja sieltähän se tulee eka maali. Voin tässä vaan ottaa kanssa Jedi mukaan lähetykseen, kun on vähän ollut nopeita alkuun. Eli mitä odottaa Jedi tältä sarjalta? No ei tosta, en kerkeä enempää siitä selittää tosta sarjasta, mutta pitää kyllä sanoa, että Reto tuli tosi munakkaasti, että uskalti itse tehdä tosta ton maali, eikä lähtenyt mitään passailemaan, ja varsinkin kun Klovi katsoi sinne sitä passia, teki vaan itse sen tosi hyvin. Todella hyvä ratkaisu oli. Reto on erittäin tunnettu tommosesta, että mies ei paljon kysele, vaan tekee yllätyksellisiä, varsinkin kuljettaa etukulmaa. Peli on jo täydessä vauhissa. Kamut lähtee uudestaan rakentelemaan. Tosi maltillisesti on Kamut lähtenyt alakautta pelaamaan alussa. Ei mitään ihmeellistä rynnimistä on nähty. Totta kai tuo keskialue on sen verran tiivistä, siitä ei välttämättä pääsekään kovin helposti lävitse. Dumpe taas hyvin karvaa kiekko kulmassa pyörii, Hampi tulee kuitenkin hakemaan. Hyvin näyttää myös hyökkäät pelaamaan molempiin suuntiin. Siellä koko joukkue puolustaa hyökkää. Nötti lähtee rakentelemaan Retolle. Reto nyt siniviivan laukausyritys menee kuitenkin ohi maalisia. Varmaan kun yksi passi tuossa laidasta, Nörtti pelaa hyvin alaspäin, Viltsi levittää siihen Retolle. Reto vähän ahtaalle ajautunut taas hyvin pitää mies kiekon pienessä tilassa, kuitenkin Kloe saa siitä Nikolle. Niko ajatuu taas vähän ahtaalle, nyt on pieni 3-2 tulossa, Dumbe pelaa hyvin Nikolle, loistava levitys, mutta piikki vähän jäätyy, siinä olisi pitää heti vetää. Nörtti kiekos, hyvä avaus, yritys tulee, mutta sieltä kuitenkin Kloe loistavasti varmistamassa. Kloe levittää Nikolle. Taas on hyvä puolustus siinä. Reto on hyvin paikalla eikä päästä miestä mihinkään. Orastava tilanne sieltä, mutta Kloe tämänkin selvittää hyvin. Jotenkin on tosi rauhallinen peli alkuun maalia lukuun ottamatta. Ei kumpikaan jengi tässä lähde höntylemään. Tosiaankin huomaa, että on välierät menossa eikä varmasti mitään. Vähän tunnustellen lähdetään tähän ekaan peliin eikä ole ihan samanlaista meininkiä. Runkosarjassa taas tulee Kamut. Reto pitää laidasta pistää Viltsille. Viltsi siniviivaveto odotellaan tässä sarjassa kanssa. Kenties kiekon pakeista tarkin laukaus. Hampi pitää hyvin kulmassa. Pistää Viltsille viivaan. Viivissä on Mensa 14. Hyvä veto tulee Viltsit heti kun päästiin mainitsemassa, mutta Reto pistää sit kuitenkin tolppaa, ei sen lähemmäksi. Jos on meillä Norski hereillä, niin saataisiin toinenkin kommentaattori mukaan tähän lähetykseen. Ei ilmeisesti ole. Tainnut vanha mies vähän säikähtää tätä välierätunnelmaa, niin ei ole päässyt vielä mukaan. Kamut lähtee taas hyökkäämään, Reto pistää
Hampi hakea riparia, Reto tosi lähellä tehdä, mutta ei onnistu vielä. Reto tosiaan hurjat maalimäärät runkosarjassa taisi paukuttaa lähemmäs 100 maalia, oli aivan ylivoimainen maalintekijä, joten erittäin tärkeä tekijä sarjan kannalta kaiken kaikkiaan. Mensa rakentelee vähän tuuri, menee piikille, mutta ei pääse siitä mihinkään. Nörtti tulee laidasta. Ottaisit pyöritys tulee edelleenkin yksin. Viltsin kautta taas haetaan nopea siihen väliin Hampille, mutta Hampi vähän ajatuu lähelle veskariin, ei saa mitään ratkaisua. Pikkuilla lähtee viimeinen minuutti erästä liikkeelle. Tilanne 1-0 Kamuille, Reton hieno kuljetusmaali. Jumpe veto pienestä kulmasta. Monesti Jumpe tekee noista, mutta nyt meni pikkasen ohi maalista. Hampi lähtee taas vähän puskemaan. Tulee kuitenkin hyviä käsiä pelaa Nörtille, mutta Reto on vähän kiireinen ja livahtaa paitsi jo. 5-0-4 pelattu ensimmäistä erää. Tää on vielä jompikumpi jengi saatais jotain aikaiseksi, kun lähdetään viettämään ensimmäistä erätaukoa. Taas on vähän nahasta keskialueella. Ollaan lähtee rakentelemaan jotain, hakee piikkiä, mutta ei ihan osunut ajatukset kohilleen. Vilts alakerrassa hakee Reto siitä laidasta. Taas on hyvin pidetty Reto Kloen toimesta, eikä oikein pääse siitä mihinkään. Vähän on keskialueen miekkailu ollut, että tuleeko tästä mitään. Orasta on 2-1 tilanne, Dumpe laukas taas ohi maalin. Piikki pitää kiekkoa. Erittäin pieneksi menee taas syöttöllä, ei oikein tule valmista tostakaan. Viimeiset sekunnit erästä pikkuhiljaa ja näin tässä taitaa olla, että 1-0 tilanteessa mennään tauluun. Aika kaiken kaikkiaan tosi tiukkaa peliä ensimmäinen erä, kumpikaan joukkue ei hirveästi uskaltanut peliä avata, vaikka noi seivit vähän painetta näyttää tuolla Menson päädystä, mitä miettii. Eri kaiken kaikkiaan, millainen eka erä oli. Niin, aika päästä päähän mentiin, ja sitten pakko sanoa noista Mensan vedoista, että jotenkin tuntuu, että ei oikein lähde menemään sinne, miten pitäisi. Varsinkin toi PAkin jäätyminen, että ei sitä pelaajalta, varsinkin on pelannut häntä vastaan monta kertaa, niin, ei yleensä jäädy tällaisissa tilanteissa. Ja sitten Retolla oli pari paikkaa maali edestä, josta ei yleensä, varsinkaan riparista, en ole nähnyt varmaan koskaan erehtyvän. Mutta on kyllä tiukkaa vääntöä. Mutta kyllä toi mun mielestä, kun sä sanoit, että ei ole niinku silleen peliä avattu, niin kyllä mun mielestä Kamut oli tossa silleen niinku niskan päällä, varsinkin hyökkäyspeliin verrattavissa. Että ei niinku mun mielestä Mensa päässyt läheskään yhtä hyville paikoille kuin päässyt. Näin täällä vaaditaan siis piikiltä terävyyttä, ehdottomasti voi selostaja allekirjoittaa tämän väitteen monesti piikki noista paikoista tekee, taisin jossain ennakossa, aiemmissa playoff-ennakossa nostaa piikin ihan sarjan ratkaisu tärppeihin piikin ja Dumpen peliin, niin se on vähän joka Mensan sarjassa tosi iso juttu, miten kaksikko pelaa, ja oli vähän yllättävää, kun paikkoja tarjottiin, mutta kumpikaan ei onnistunut tosta tekemään. Tosiaan nyt voidaan vähän tässä vaiheessa, kun jäi tuossa pelin alussa sanomatta, niin vähän käydä läpi näiden joukkueiden teitä tähän pisteeseen. Eli miten on päädytty tähän, että A-lohkon 1 ja 2 pelaa välierissä vastakkain. Eli molemmat joukkueet siis sarjan sijoitusta perusteella lunasti suorat paikat välieriin. Ja heidän kausi alkoi siis puolivälierissä. Kamut aloitti PSG:tä vastaan voittamalla 3-1 ton sarjan. Ja Mensa sitten puhtaasti kaatoi yllättäjä Realin 3-0, eli ei iso haastetta näille jengeille ekalla kiekalla, vaikka olikin tiukkoja pelejä, että näissä tosi peleissä mikään peli ei kuitenkaan ole läpihuutojuttu, ja sama mennäänkin. Jo toista erää 20 sekuntia pelattu ja Kamut kehittelee ensimmäistä tilannetta. Reto hakee heti ahnaasta vetoa, mutta veskarit oli hyvin kulmaan. Nörtti nappaa irto kiekon, koittaa hakea passia. Löytyy Reto taas, tosi paljon Reton kautta pelataan, niin kuin arvota saattaa. Reto taas ahtaasta tilasta pelaa Nörtille. Nörtti hakee takaisin Retolle, pienesti tilassa joutuu pyörimään.
Vähän aukesi puolustusta, hampi pääsee vetiin ja sieltä se Reto siivoo irtokiekon sisään ja Kamut siirtyy 2-0 johtoon. Aika perinteinen Reto-maali, oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Joo, niinhän se menee, että jos haluat pizzaa, niin sä menet pizzeriin, ja jos haluat maaleja, niin sä menet maalille sitten. Reto siis. Illan toisellaan Kamut 2 maalin karkumatkalle ja alkaa pikkuhiljaa Mensalla ole sit paikka vastata, jos meinaa vielä tähän junaan ehtii mukaan, niin kun se on liian myöstä taas painaa Kamut vahvasti hyökkäystä ja Reto tuntuu tälläkin pyörivän joka puolella kenttää änkkiä väkisin maalille, mutta ei pääse siitä Kloen piireissä mihinkään. Kloe lähtee itse nostamaan hyökkäystä, mutta taas pysähtyy 3 miehen muuriin. Nopeasti tulee Reto nörtti 2-1 ja Reto laukaus tällä kertaa on hyvän näköinen, mutta ei mene maaliin, ei saa Reto vielä hattutempua viimeisteltyä. Niko nostaa kesket, pelaa Dumpelle, nyt levittää hyvin piikille, saa vähän tilaa tohon. Ei kuitenkaan tule tostakaan valmis, nörtti nappaa kiekon. Niko hakee vetopaikka, hyvän näköinen veto on, mutta vähän ehkä keskellä suuntautuu, piikki pyörii kulmassa, pistää viivan Kloelle. Kloe pelaa Nikolle, jälleen on hyvin hampi. Hyvin hampi siinä karvauksineen välissä. Pääsee pieneen vastahyökkäykseen, Reto änkkiä taas väkisin maalille, mutta ei onnistu, kun Reto on koko ajan vaarallinen ja mennään vähän itse tätä peliä nyt ratkoon Kamuudessa nähdä, mihin mies vielä yltyy tässä pelissä. Hampi tulee, vaikka ehkä tuossa ränniin, mutta sieltä hyvin tukittiin tie. Reto pääsee taas tuohon vähän ahtaaseen paikkaan menee. Dumpe saa napattua kiekko pelaa alakautta Kloelle. Kloe hakee suoraan Dumpelle, vähän jää jalkoihin. Tosi ahtaasti pyörii taas peli kulmassa, alakautta pelataan Kloelle, pyrkii levittää piikille. Piik pistää rumpuun, siellä on Niko vastassa. Niko hakee jotain ratkaisua, pistää viereen Dumpelle. Ja oikein laukaksi tuu Mensat vähän kulmissa pyörimiseksi menee, pitäisi ehkä pyrkii kiekkoa pelaamaan vähän maalille. Dumpe pyrkii pitää, mutta hyvin hampi tulee. Niko kuitenkin karvaa kiekon takaisin. Viivalla Kloe ihan vapaa, Niko pyrkii omaan ratkaisuun. Liimaa hyvin läpi 2-1, Dumpe piik. Dumpe veto ei vieläkään mene. Tosi huono prosentilla on nyt. Mensa 2 viimeistä nyt tässä alussa, siinä taas Dumpella ihan rutiininomainen vetopaikka, mutta ei onnistu. Voi koittaa laidan kautta pistää taas hampimailoinen välissä. Tuohan keset pistää hampille. Vils on viivassa, Vils lähtee virittää kuitenkin suoraan päin Nikoa. Pistää Dumpelle laitaa, Dumpe pelaa kuitenkin huolimattomasti poikittaa, Reto pääsee väliin, nörtti laukoo, vähän päin menee. Irtokiekko ei onnistu. Voi taas hakemaan pikkuhiljaa. Puoliväli ylitetty toisestakin erästä ja vähän on saanut Kamut jäädytettyä peliä, ei oikein Mensa ole päässyt kummosemmille paikoille lukuutta, mutta Dumpe hyvää vetoa. Niko koittaa taas nostaa hyökkästä, tulee taas kovin yksinäisesti keskeltä eikä ole minkäännäköistä väylää päästä tuossa lävitte. Vils rauhoittelee peli omalla alueella, helposti tulee piikki ja Dumpe välistä. Pieni ylivoima hyökkäys tulos taas Kamuille, Hampi tulee laidasta. Hampi huolimaton pelaaminen, kuitenkin kiekko siihen Dumpen lapaan. Taas tosi huolimaton peli keskialueella. Kloe lähtee hakemaan. Roiskasee siihen Hampin lapaan suoraan Hampin nörtille. Nörtin veto tolppaa, sieltä se tulee se Reton hattutemppu ja tää peli näyttää kovasti karkaavan Kamuille heti tässä toisen erän aikana. Jediltä ei tullut mitään kommenttia tohon. Vastailin WhatsAppissa vähän noin. Joo, Noniin, no, nyt mä oon messissä. ajan tasalla. Näitkö maalin kuitenkin? Näin maali. Perinteinen. Maalintekijän maali. Perinteinen Reton maali oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Reto 3+0 ja Kamut 3-0, johossa on ollut tosi tuttu yhtälö monta kertaa tällä kaudella. Ja sama tuntuu tässäkin jatkuvan. Sieltä pelataan hyvää paikkaa Nikolla, mutta siinä on loistavasti. No nörtti mailoineen välissä, siinä olisi päässyt ihan varman maalin tekemään Mensa. Kloen chippi menee suoraan pitkäksi ja tässä vaiheessa Jediltä vähän kysyy, että mitenkä Mensa voisi löytää nyt avaimia tuohon sumpun purkamiseen, kun nyt on vähän huolimattomalta roiskimiselta tuo pelaaminen. No pitäisi ensinnäkin pitää sitä kiekkoa eikä lähteä tolleen turhaan puskeen, mitä tuo Niko tuossa pari kertaa tehnyt. Tai mitä tässä nyt on katsellut, niin se on. Mä oon koittanut itsestään mennä, että jos ei sit pääse, niin eikö sit pitäisi koittaa vähän alempaa koittaa hakea ja sit sitä kautta mennä niinku neljän voimin siitä, eikä vaan. No nyt on just hyvää pyöritystä tuossa. Näin on reilu minuutti
toista erää jäljellä ja Mensa tosiaan saa hyvää painetta sinne Peak. Hakee ratkaisu, Dumpel taas vähän hätäinen veto. Sen peittää Kamu puolustus. Piikki pyörii se vähän ahtaaksi, menee taas siniviivalla. Pelaa kiekko päätyy, Niko menee perään. Fields kuitenkin tosi rauhallisesti pistää Hampille. Hampi heittää Retolla, saa nähdä tästä, taikoiko Reto tästäkin jotain. Lähtee laukomaan Chloe Mailonen välissä. Laidassa löytyy Nörtti. Nörtti kuitenkin tosi ahdistettu siellä. Hyvin taas Reto pitää pienesti tilassa kiekkoa, pelaa siihen Nörtille viereen. Nörtti hakee vapautta osoittaa Retolle, Hampi löytyy sieltä siniviivan kulmasta, Hampi. Hakee se vetopakkaa, hyvin luikertelee keskelle, vetää, Chloe pääsee hyvin eteen. Chloe kuitenkin taas huolimaton pelaamista omalla alueella, Hampi pääsee pyöriin siellä toimistossa. Vanha aikas yritys ei onnistu, Peak nappaa kiekon. Nyt saa nopeasti Mensa auki, tuossa pieni ylivoimahyökkäyksen paikka, Niko pistää sinne. Piikki tavoittelee, ei kuitenkaan siinä pääsee Kamun puolustusta taas väliin, sitten tulee pitkä kiekko. 6-7 sekuntia toista erää jäljellä ja vielä yksi aloitus tästä Mensa loisi aikaa. Iskee vaikka se tärkeä kavennusmaali, mitä pääsee sitten viimeiseen erään 5 sekuntia aikaa. Niko pääsee siitä kokeilemaan, hyvä paikka tulee, mutta ei vieläkään. Tosta olisi kyllä pitänyt melkein. Sieltähän se tuli se olennainen, pitäisi näistä paikoista tehdä. 2 erää pelattu, Kamut johtaa 0-3 toisessa erässä. Mentiin aika pitkälle Kamu-merkkisesti, ainakin mitä tilastoi katsotaan. Mensan kassarilla 6 torjuntaa. Kamun maalivahti selvisi 3 torjunnalla. Bossit vähän Mensan puolella, mutta mielenkiintoista nähdä mitä rohtoja Mensa keittää tuohon viimeiseen erään, kun jotenkin pitäisi päästä tonne hyökkäysalueelle paremmin pyörittämään peliä. Ja tässä vaiheessa katsotaan uudestaan, olisiko se Norski herännyt pikkuhiljaa. Ei Norskilla on nyt jotain tärkeämpää. Pitäisi varmaan soittaa sille tai jotain. Mutta niin just toi, että kun mä olin sanomassa. Niin, että se pukukoppimaali olisi kyllä tehnyt hyvää Mensalle tossa, että ne olisi saanut vähän piekkiä tuohon seuraavaan erään, mutta toivottavasti ei jäädy kaiveleen Nikoa. Näinpä. Torski on kuulemma puhelimessa, tällainen väliaikatieto tuli. On tainnut Norski tehdä vaan perinteiset oharit ja unohtanut kokonaan tämän homman, mutta ei anneta sen häiritä. Kun tässä erätaukoa vietellään tosiaan. Mitä vaan voi viimeisessä erässä tapahtua, se on huomattu aina ennenkin ja nopeastihan se pelivuotosta löytyy. 1 maali kun tulee, se vapauttaa kummasti ja näin. Kiekko jäähän ja viimeinen 6-minuuttinen käynti ja kävi pelissä miten kävi, niin onhan tää vielä pitkä sarja, jota tässähän voi pelien välillä muuttuu asetelmat ihan miten sattuu, mutta katsotaan peli tässä loppuun ennen kuin ruvetaan mitään kummempia johtopäätöksiä tekemään. Reto ensimmäinen laukaus heti 20 sekunnin kohdalla, mutta Mensa veskari tällä kertaa hereillä. Niko Chloe sieltä lähtee rakentelemaan peliä, Niko hakee Dumpea. Dumpe tällä kertaa avauskimpoa onnekkaasti perille. Dumpe ei saattaisi yhtään mitään aikaa, vaan Nörtti tulee viemään komeasti sitten tikkariin. Nörtti hakee laukasta, ei kuitenkaan mene läpi. Reto siellä kulmassa pistää Hampille takaisin Retolle. Hyvällä seinällä siihen Nörtille. Reto pääsee, ei lähdekään laukomaan. Malttaa tällä kertaa mennessä, tulee siihen keskustaan, syöttö kuitenkin huolimattomasti Piikille. Sieltä tulee Niko takanta, Niko hakee siihen Dumpelle. Dumpe kuitenkin tarkasti vartioituna. Piikki taas siihen NG keskelle, ei oikein löydy taas mitään väylää tuonne alueelle. Piikki koittaa jotain tehdä, pistää Nikolle ahtaaseen tilaan. Niko ei kuitenkaan saa sitä mitään aikaa, Wilson iholla. Dumpe tulee auttamaan. Pyörisellä toimistossa pistää Piikille. Piikki hakee viivan Chloelle. Nikon laukaus taas on lähellä. Mensalla oikein tuuritkaan nyt käy noiden pomppujen kanssa ja Piikin laukaus päin veskareen. Oli Mensalla hyvä oraistava paine, mikä päättyi kuitenkin paitsio. Tää jedi sitä just mitä halutaan äänet. Pientä pyöritystä saa mennä. Kyllä, juurikin tätä. Kyllä se kohta menee. Mulla on ainakin sellainen pikkuinen tunne, että kohta Piikki paukauttaa maali. Tai Niko on pelannut nyt
heti sen jälkeen kun sanoo oikeastaan tuossa tunkemista, niin alkoi pelaamaan heti paremmin. En tiedä, että kuunteleeko tätä, mutta Näin, pikkuhiljaa 2 minuuttia täyttyy 3. erästä. Nörtti tunkee sinne maalle, pistää hampille, hampireto pyörii, se vähän menee pieneksi taas. Viikiltä viiään kiekko tylysti keskellä. Nörtti pelaa retolle, reto hakkee taas tuttuun tyyliin. Roiskasoo sinne maalille, ei kuitenkaan mene tällä kertaa läpi. Nörtti taas innokkaana tukemassa hyökkäystä, menettää kuitenkin siinä piikille. Kamut kääntää taas keskialueella. Hampi pistää nörtille, nörtti tulee sinne kulmaan. Hakkee keskelle, siellä on Viltsi vapaana viivalla. Nörtti kuitenkin kattoo viisaammaksi pelata keskialueen kautta rauhallisesti. Nörtti taas kiekossa. Koko ajan on mies tuolla hyökkäyksen kärkenä innokkaasti tulee kyllä mukaan. Tää saattaa Mensalle avata kanssa vähän paikkoja. Piikki tulee sieltä, pistää rumpuun, Niko taitaa ehtiä tähän. Nörtti kuitenkin taas hyvin pelaa myös omassa päässä. Reto sillä laajan läheisyydessä hakee hampille. Kloen blokin kautta menee perille, hampi lähtee vetämään, Piikki kuitenkin peittää. Ja Reto tekee illan 4. maalin, siinä vähän onnekkaasti pomppaa Reton lapaa ja tarviiko tässä enää kommenttiakaan kysyä, ei, Reto tuntuu olevan. piste se siitä tulee taas siitä maali eestä suoraan. Oikeassa paikassa oikeaan aikaan, kuten juuri olet sitä tässä jauhanutkin. Pystyinen kaveri, kun sattuu aina olemaan hollilla. Mensa koittaa kehitellä tässä jotain, mutta tuntuu vähän, että Kamuin hurjan tehokasta. Ja Reton murhaavan tehokas viimeistely on ainakin tässä pelissä liikaa, mutta seurataan edelleen loppuun asti, jos tässä Mensa saisi edes pari lohtumaalia. Dumpe hakee maalille, mutta taas on vähän helppoinen yritys, eikä siinä Viltsellä vaikeuksia. Nyt on kyllä hyvän näköinen tilanne, jos on Spiikki vaan syöttänyt oikealle miehelle tossa. Pidetään huolimatta, mutta taas hampi tulee sieltä laajasta. Ottaa väkisin tuohon keskelle tulla, mutta ei oo siinä oikein tilaa. Joo, taas ahtaassa paikassa joutuu palaamaan alakautta Kloelle. Kloe pistää piikin vauhtia sieltä laajasta, Dumpe hakee keskeltä. Saa myöskin kiekon. Mennään sinne maalin taakse. Pelaa kuitenkin alaspäin piikille, Niko kiekossa. Hakee sitä vetopaikkaa keskeltä. Tulee väkisin, mutta Piikki just vetämässä ja Niko tönösee niin, ettei Piikki saa sitä vetoa aikaa. Edelleen 4-0 säilyy taululla 2 viimeistä minuuttia pikkuhiljaa 3. erästä. Käyntiä näyttää pikkuhiljaa, että alkaa hiekka tiimallasessa valua ja Kamut on tätä ekaa peliä nappaamassa. Mensa kuitenkin tulee vielä kertaalleen. Niko pyörii hiekon kanssa siellä maalin taustalla, hakee siitä Piikin mukaan hyökkäykseen. Piikki hakee sitä hampia Reton välistä, se tulee hyvä syöttö, ei sitä päästä kuitenkaan vetämään. Piikki hakee Nikolle. Niko hakee taas syöttöpaikkaa, mutta hyvin on kyllä passiivinen tuo Kamujen puolustus, siellä on äijät tarkasti kiinni. Dumpe olisi voinut itekin tuosta vetää, mutta hakee Piikki vielä maali edestä. Vilts liimaa kiekon laitaan, pelaa sekunteja pois. Dumpe tulee siihen pisteen kaarelle, ei lähde vetämään. Piikki pistää Kloelle, nyt pyörii tosiaan hyvän näköisesti, mutta vetoja ei tuu ja Kamut pääsee lopulta väliin. Hampi pelaa viisasti, ei tuu pitkää kiekkoa ja Reto taitaa vielä päästä tähän. Niin kuin pääsekin katkaisee hyvin Kloen avauksen. Reto edelleenkin meinaa sitten tehdä 5. maalinsa vanha-aikaisella, mutta ei sentään semmoista herkkua Retolle vielä suu Hampi laukoo ja siellähän se tulee 5-0. Taitaa Kamujen rutiini vaan olla yksinkertaisesti liikaa. Joo, se on kyllä. Oli muuten hyvä veto Hampilta tosta. Napakka kuti toden tosiaan, ei siinä ollut veskalla. Paljon sanottavaa. Sieltä tulee Dumpe, mutta ei onnistu Dumpe. Dumpe vieläkään 45 sekuntia peliin jäljellä ja vielä pelikatko 0-5. 0-5 tilanne. Tilanne on aika selvä pelinkuva on ollut tässä 3. erässä, että Mensa pyrkii kyllä painamaan peliä, mutta Kamut tuntuu tekevän vähän joka paikasta. Ehkä toi vähän yritystä syönyt tosta Dumpe ja Piikin maalin näköpelistäkin, ken tietää. Puoli minuuttia peliaikaa ja Dumpe koittaa vielä jotain tehdä, pistää rumpuun siellä. Piikki yrittää kovasti päästä kiekkoon, saakin sen Retot lopulta. Piikki tulee siihen ja hakee Kloelle, Kloe laukaa se. Ja saa se Mensakin se kuparisen rikki, Piik onnistuu 24 sekuntia ennen loppuun tekemään. Tää varmaan paljon lohduta, mutta... Tekemään kavennusmaaleja, niin mahtaako näillä maaleilla sit olla mitään merkitystä?
tulevia pelejä ajatellen, että kuitenkin saa edes se kuparisen rikki. En tiedä, voi olla tärkeitäkin maaleja sitten. Pitkäs juoksussa Chloe koittaa vielä laittaa maali eteen. Dumpe ei kuitenkaan paikalla viimeiset sekunnit. Viimeiset sekunnit ja näin on ensimmäinen osaottelu pelattu ja se päättyy Kamujen 5-1 voittoon. Jokohan se Norski, jos vihdoin täällä, niin saadaan. Ei se nyt on oikeasti pitkä puhelu, jos ei vieläkään ole. Tää on varmaan työpuhelu. Voisin veikata. Jos sillä noin kestää. Tosiaan 1-5, jos otetaan tässä pieni yhteenveto pelistä. Millaista peliä kokonaisuudessaan nähtiin ja samalla voitaisiin katsoa, että mitä seuraavalta peliltä sitten on odotuksia. Ensin pitäisi hoitaa mun mielestä niin vähän tarkemmin maali edustaa, varsinkin kun se reto on siellä koko aika, kun se on siellä silloin kun se veto tulee, niin sitten niin se on heti siinä valmiina, että siellä pitäisi olla ehkä vähän tarkemmin siinä, että se ei pääsi joka kerta tekemään siitä, varsinkin kun se teki 4 just siitä maalieista. Sen kanssa pitäisi olla ehkä vähän tarkempi, mutta en sitten tiedä, onko se sitten mahdotonta, mutta tapauksessa. Niin onhan se ton tason hyökkäjää. Vaikea tietysti aina noissa paikoissa pitää kiinni, mutta kyllähän äijää pitää mensä saada pimennettyä, jos meinaavat jotain tästä sarjasta vielä saada irti, koska nyt kaveri kannatteli lähes yksinään Kamujen hyökkäyspeliä ja tekikin sen ihan kohtalaisen hyvällä tavalla, jos näin voidaan sanoa. Kohtalaisen. Viimeisen erän tilastoista sen verran, että oli jopa vähän mensamerkkinen erä ainakin on tilastoiden valossa, hallinta ja torjunnat. Selvästi siellä puolella, mutta kun kiekko maalinteko peli, niin se ei taida tällä hetkellä paljon lohduttaa. Ei varmasti. Katsotaan, että miten Mensa tässä pystyy sitten nostaa tuohon seuraavaan peliin kunnollista motivaatiota, kun tuli ekassa jo ton verran tukkaa. Saa nähdä miten kestää kuuppa, mutta kyllä Mensan pojilla, että niin veikkaisin, että niillä kestää se kuuppa. Että monesti ollut tällaisessa ehkä samanlaisessa tilanteessakin jopa. Niin. Kyllä henkilökohtaisesti oli ainakin yllätys tuo maalipaikkojen tuhlailu, että mitä noita kavereita vastaan itekin on pelannut, niin ei siinä paljon kyllä tarvitse tilaa antaa, kun kaverit rankaisee, mutta nyt oli kyllä varsin oudosta paikasta laaduttomia suorituksia, että sen kyllä pitää ehdottomasti myös muuttaa seuraavaan peliin. Niin, ja sitten myös se, että eihän Mensalle pitkään aikaan nähnyt, että niillä olisi tehty 5 maalia jopa pelissä, tai liigapelissä. Näin kerkesi siinä alussa Chloe ja Nikoa vissiin vähän kehumaan, mutta kyllähän sitä rupesi sitten omissa vähän paukkumaan. Ymmärrettävää tietysti tämän tason vastuksen kohdalla, että näiden 2 pelit runkosarjassakin oli erittäin runsas maalisia, jos voidaan näin sanoa. Toki suuntaan toiseen niitä maaleja tuli molemmat pelit rökälle voittaa, mutta vaan eri suuntiin. Että se voi olla, että tässä nähdään tässäkin sarjassa semmoista hurlumhei-meininkiä, mitä nämä jengit on tottunut tässä kauden mittaan vähän esittämään. Taas nähdä vetääks Mensa sen kuuluisen valttikortin hihasta, että pistetään vaikka Samilla tonne pelaamaan, niin sit saadaan katsomoonkin vähän viihdykettä. Samilalle päin terkkuja, nyt oli vähän turhan yksipuolista, niin saadaan samalla tonne kova tekijä vähän viihdearvoa peliin. Niin. Tiedä mahtaako olla tässä, ei taida olla tässä puhelussa, mutta toivottavasti menee terveiset perille. Kyllä se tuolla näyttää istuskelevaa. Tässä Teamspeakissa jopa. Ei perhana, niinpäs näköjään onkin. No niin sit meni varmasti perille. Niin Samillakin otti esille ton 14.1, niin sitäkin taustaa vasten olisi ihan hyvä mennä tonne heilumaan. Niin
olla, että alkaa kavereita pelottaa ennen peliä jo sen verran, että muuttuu luonne sitä kautta. Mensalla kaikki paikalla. Kamuilta taitaa hampi puuttua vielä. Odotellaan tosiaan kaikissa rauhassa ja sillä aikaa vaikka jos joku ei ole vielä ottelusarjan ennakkoa lukenut, niin voi käydä tuolta sivulta sen kurkkaamassa. Sen on meille taiteillut Fettis ja sieltä voi katsoa kaikki mitä tässä sarjassa tarvii tietää on tosi hyvin perattu läpi kaikki lähtökohdat ja yksittäiset pelaajat. Mielenkiintoista analyysiä löytyy sieltä, joten sinne vaan lukasemaan. Ja nyt näyttää olevan pelaajatkin paikalla ja kohta saadaan varmaan kiekko jäähän tässä toisessakin pelissä. Nyt alkaa suuta sen verran kuivaa. Otetaan tämmönen juomatauko tähän väliin. No niin. Varmasti tuo vesi helpottaa. Yleensä ei joudu ikinä näin paljon puhumaan. Ominkin tiimipelin aikaan joutuu lähinnä vastaamaan Teemu tosi huonoihin läppiin ja niissäkään sitten ei tarvitse kauheasti kantaa ottaa, kun ne on tasoltaan niin heikkolaatuisia. Niin nyt sitten joutuu oikeasti vähän jo yrittämään, niin pitää tässä nesteytyskin pitää sitten kunnossa. Mitä sä olisit Veske ite mieltä tosta, että miten Mensa lähtee tähän seuraavaan peliin? Olen tulossa sitten tuossa vähän noita lähtökohtia katsoa. Kyllä ne varmaan Dumpen ja Piikin maalit sieltä tulee ajan myötä. Että luulen, että lähtevät ihan puolustuksen kautta, koska ei saa 5 maalia mennä uudestaan omiin. Että eiköhän siellä ihan joukkueena lähdetä tiivisti pelaamaan. Joka ajan koittaa puolustaa ja Dumpe ja Piikki tässä pelissä alkaa niitä maaleja sitten värkkäämään. Sen verran rutinoituneita kavereita on kuitenkin kumpainenkin. Niin en usko, että siitä jää enää tässä pelissä kiinni. Toivottavasti on sen kivempi nähdä vähän tiukempi peli kuin tuo äskeinen oli. Kyllä Mensa pystyy ihan pelillisesti kyllä haastamaan. Isoin konkreettinen ero oli tuossa viimeistelytehokkuudessa. Siellä on toi muu herra Reto näyttää nyt olevan kovassa tikissä taas. Pistelee melkoisia kuteja ja on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin kaverin kanssa pitää olla tarkkana. Niko ja Viltsiä ootellaan. Mukavasti näyttää olevan katsojia, tähän tarkistaa. No 27 on tässä. En sitten tiedä paljon tuolla Twitchin puolella on kuuntelijoita, mutta hyvä, että näin tiistai-illassakin kiekko kanssa löytää välieriin pari ja mikä siinä tämmöistä otteluparia katsellessa viihtävää kiekkoa varmasti luvassa. Eka peli oli vähän yksipuolinen maalin muodossa, mutta saas nähdä mitä tästä pelistä tulee. Kiekko on jäässä, ensimmäistä 10 sekuntia täyttyy, kiekko pyörii keskialueella. Ampi sitä pyörittelee, pistää ränniin. Klojan kuitenkin lukee tätä kuin avointa kirjaa. Pelaa hyvin Reton sieltä pois, pistää takaisin omaan ränniin. Siellä on Piiko ottamassa. Piiko pyörittää takaisin omaan ränniin. Tää näyttää vähän aurinkolaulupeliä tätä alkuun, että lyövää omaa ränniä ja vihut hermostuu siitä ihan suunnattomasti. Ampi yrittää laittaa maali, ettei ei kuitenkaan onnistu hyvin siinä puolustaa. Niko lähtee avaamaan peliä ja hakee sitä Dumpea. Vils kuitenkin hyvin seuraa. Dumpe saa lopulta laajassa kiekon. Pystyy pelaamaan Nikolle. Pienessä tilassa pyörii Dumpe. Vils kuitenkin hyvin pysyy iholla, ei ryntää. Ja nappaa lopulta Dumpella vasta kiekon. Nörtti pelaa alaspäin Viltsille. Vils pistää Retolle. Reto. Tullut tosi alhaalta hakemaan kiekkoa. Hampi pelaa Nörtille laittaa. Niko lähtee avaamaan peliä ja hakee sitä Dumpea. Vils kuitenkin hyvin seuraa. Dumpe saa lopulta laajassa kiekon. Pystyy pelaamaan Nikolle. Pienessä tilassa pyörii Dumpe. Vils kuitenkin hyvin pysyy iholla, ei ryntää. Ja nappaa lopulta Dumpella vasta kiekon. Nörtti pelaa alaspäin Viltsille. Tullut tosi alhaalta hakemaan kiekkoa. Hampi pelaa Nörtille laittaa.
Nörtti hakee keskeltä retoa. Nörtti on kuitenkin hampi sieltä laijasta. Vähän Niko ryntää päästä tulemaan Nörtin laukaus. Hän menee päin. Chloe pistää avausta sinne Dumpelle. Oli ihan hyvä yritys, ei mene kuitenkaan lävitte. Vain uusi avaus Dumpelle. Nörtti puolustaa hyvin. Vils menee hakemaan. Ei kummemmin tuu karvassa Dumpe yksinäisenä miehenä. Koittaa jotakin tehdä. Näyttää vähän tiukemmin Mensa pelaamaan omaa aluetta. Siellä ollaan 3 äijällä koko ajan. Dumpe näyttää olevan yksinäisenä tuolla ylhäällä aina karvaamassa. Et ole vaan tää puolta. Hampi koittaa änkeä sitä. Dumpe kuitenkin hyvin blokkaa miehen irti. Piikki siellä rännissä vastassa. Huolimaton kosketuskiekko. Kiekko kimpoo kuitenkin siihen Hampille. Rauhallisesti Kamu lähtee alakotta rakentelemaan piikki kuitenkin tähän passiin hyvin väliin. Tää Dumpelle keskellä. Dumpe ajautuu taas paasti kulmaan, mutta onnistuu liimaamaan kiekon kanssa sieltä. Pyörähtää ketterästi, pistää piikille. Loi pistää takaisin Dumpelle. Piiksellä sitä kiekon, mutta ihan hyvänäköistä pyöritystä, kunnes piikin harhasyöttö siihen Nörtille. Mikä muu pääsee taas rakentelemaan. Reilu 2 minuuttia pelattu. Pelattu ja selkeästi tarkempaa peliä. Ainakin omasta mielestä nähty. Mitä tuossa edellisessä pelissä nyt vähän tiukemmin ottaa Mensa ainakin omasta mielestä omaa aluetta. Mitä sanoo tähän Jedi? Joo, ei kyllä pääse enää pyörittämään samalla tavalla kuin muut, eikä tuu niitä hetkellisiä YV-hyökkäyksiä, eikä niin ole oikeastaan ollutkaan juuri minkäännäköistä tilannetta. Nörtin vetoja. Näinpä juuri. Mensa on selkeästi tiukentunut ja se varmaan tekee pelin luontakin kannalta ihan hyvää. Sieltä on lähellä Dumpe liimata tuosta 2 pakin välistä, mutta ei ihan onnistu. Chloe pelaa piikille. Piikin laukaus pienestä kulmasta on hyvän näköinen, mutta Veska saa siihen patkin väliin ja ei onnistu piik vieläkään rikkomaan omalta kannalta. Omalta osalta sarjan kuparista. Dumpe pyörii siellä päädyssä, mennään sinne toimistoon, hakee syöttöä. Piik tulee hakemaan hyvin sitä kulmalta, Chloelle pistetään viivaa. Takaisin piikille. Piik jälleen vähän puskee siihen keskelle, ei löyä sitä väylää, Hampi nappaa kiekon. Taas hyvin auttamassa siellä puolustusta ja hakee syöttöpakka siinä keskialueella, Reto koittaa pyöriä vapaaksi. Nörtti löytyy sieltä laajasta. Piltsin kautta pelataan, Nörtti tulee taas hyvin sisään hyökkäysalueelle, vie sitä Nikon kahville, hyvä laukaus lähtee, se on lähellä mennä sisään. Veskari kuitenkin nappaa, hyvä torjunta, Chloe lähtee avaamaan peliä. Sinne piikille laitetaan, piik pysähtyy hyvin, kattoo ketä olisi vapaana, Niko löytyy siitä, Niko leikkaa sen laajan puolelle. Chloen katso taas viivasta, pelataan, Dumpe pyörii laajassa, onnistuu tulemaan siihen keskelle. Kuitenkin kilpistyy Retoon taas, Reto lähtee nostamaan hyökkäystä, on 3 pelaajaa ympärillä, ahtaassa paikassa, Chloe nappaa kiekon. Hampi keskialue pelaa Viltsin kautta. Viltsin Hampi siinä kiekottelee, Reto löytyy keskeltä. Yritys oli pelata Nörtille, mutta Dumpe mailla siinä hyvin välissä. Ja tämäkin menee sitten pitkäksi siinä piikkiä haettiin, mutta Nikon avaus lipsahtaa vähän korkeaksi. Minuutti 44 on pelaamatta ottelun avauserää. Ja melko lailla tasan on tähän mennessä mennyt kyllä pelin hallinta. Hallintapeli on selvästi tiukentunut. Nyt on Retokin ollut ihan pimeänä tuo Kamujen hyökkäyksessä onnistuttu. Kaveri selkeästi pimentämään ja kyllä tässä näkee, että Retokaan ei ihan niin kauhean ylhäältä pelaa, vaan auttaa puolustusta ja Kamu on lähtenyt muutenkin tosi kärsivällisesti pelaamaan. Reto pyörii siellä hyökkäysalueella hyvin taas hakee vetopaikkaa, pistää Hampiin sinne laitaa Hampi. Hyvin pyörähtää ketterästi 2 äijän välissä, Niko kuitenkin peittää vedon. Oli hyvä pelaaminen Hampilta, asennakulutus nousu siihen, Reto pistää Hampilta takaisin, hyvä läty sinne maalin taakke. Hampi tulee sitten toimistossa, pistää Nörtille. Nörtti saa piettyä kiekon, pistää takaisin Hampille. Hampi hakee hyvä vetopaikan, Reto tulee just eteen, jos sattuu vaikka mennäkin. Reto nappaa taas kiekon, lähtee kiertämään maaliin. Nörtti nousee hyvin vapaaksi ja saakin kiekon. Hakee siitä kesket Nikon ja Dumpen välistä, mutta Niko nappaa kuitenkin hyvin kiekon. Niko on nahtauspaikassa, pelaa hyvin Dumpelle, vapauttaa on syötä, mutta siinä pääsee just Nörtti vähän työnää sen. Dumpen veto menee ihan reisille. Nörtti lähtee laajasta nostaa, hakisi Retoon. Nörtti tulee loistavasti siitä keskeltä, hyvä veto. Siinä taas vähän lepsusti pelasi nyt Mensa puolustuksessa. Nörtti meinaa päästä yllättäen, mutta Veskari on pari hyvää torjuntaa tähän erään. Ja Mensa säästynyt takaisin, kun Niko lähtee vielä kerran nostaa reilu 10 sekuntia erään jäljellä.
Joka tulee sitten keskeltä joukelta syöttöpaikkaa, joutuu pysähtyä, Reto vie tikkarin. Pistää rumpuun, sinne menee hampi 5 sekuntia vielä, ehtis tilanteen eräs laittaa heti maalille. Ei kuitenkaan ehdi. Ja se on ensimmäinen erä sitten paketissa. Iikarit taululla, torjunnat tasan, bossit melkein tasan. Tää on Jedi, hyvin kuvaavaa oli tän erän kannalta. Joo, niin, ja sitten tosta piti sanoa, kun toi sanoit, että Reto on ollut pimennos, niin, niin se on ollut kyllä pimennos, mutta niin, sitten piti sanoa tosta nörtistä ja hampista. Että niin, ne on molemmat noussut mun mielestä silleen enemmän esiin siitä, että kun niin, koko aika on tullut nörtiltä mun mielestä todella hyviä nousuja ja sellaisia niinku hyviä vetoja vielä heti perään ja hampiltakin on ollut pari ihan hyvää kutia. Niin, sitten tosta Menson tosta, että niin, todella hyvää puolustusta ollut tässä pelissä. Ettei niinku oo päässyt läheskään yhtä hyvin niinku tulemaan tosta keskialueelta, että siinä on niinku saman tien ollut. Että just varmaan sitä just, että pietty sitä pimennos sitä Retoa, niin se on kans ollut. Näin. Kyllä täytyy ainakin sen verran allekirjoittaa, että nörtin nousut on kyllä ainakin itteen tehnyt vaikutuksen. Tosi hyvin mies kyllä tukee noita hyökkäyksiä, on monesti siellä ihan käressäkin heilumassa. Että vähän muistuttaa ton Realin JSIin pelaamista. Joo, kyllä. Aiemmista sarjoista. Että tosi hanakasti nousee noihin hyökkäyksiin ja on myös vaarallinen paikoissa, kun niitä saa nähdä, mitä mies saa aikaa. Nyt ainakin vähän tuossa ryntäs. Toinen erä on jo hyvää vauhtia käynnissä, lyhyt katko, tässä mennään 20 sekuntia, on jo pelattu. Reto koittaa sieltä laidasta änkee, voi kuitenkin varjostaa niin hyvin ja saa kiekko pois. Niko lähtee siitä nostaa keskeltä, se oli hetken piik vapaana, mutta nyt on Dumpe taas hyvä vetopaikka. Taas menee päin kyllä nyt. Dumpe terävyys noissa laukaisupaikoissa ei näköjään ole vielä ihan sitä luokkaa, mitä mieltä on totuttu monesti näkemään. Taas menee ihan logoon eikä saa siitä Mensalta tärkeää avausmaalia tehtyä. Hirveet miekkailu keskialue, nörtti pelaa alaspäin Viltsille. Levitys laitaa Hampille. Hampi hakee takas Retolle, Dumpe on hyvin siinä ihoa. Reto kuitenkin saa kiekon sieltä. Pienen liimailun jälkeen toimistossa pyörii 3 pelaajaa siinä hyvin. Dumpe, Chloe, Niko kaikki puolustaa. Kiekko Mensal, Chloe chippaa siinä laitaa. Turvallinen ratkaisu, Dumpe saa lopulta pommottelun jälkeen kiekon. Nyt on hyvä näköinen tilanne, Dumpe tulee sieltä, pistää Nikolle, yrittää hyvin pelata sinne piikille, mutta siinä on hyvin tarkkaan tuo syöttö otettu kiinni. Dumpe tulee sieltä laidasta seuraavaan hyökkäykseen. Laita kyllä kuitenkin vähän epäonnistunut nörttis asia mailan väliin. Ahtaaks menee siinä siniviivaan, Reto nappaa kiekon, pyrkii pelaan siitä Hampin kautta, Hampi laittaa taas nörtille, kuka nousee hyvin sieltä tukemaan nörttiänkeä väkisin siihen, kuinka saa vetoaikaan viime hetken pääsee Chloe väliin. Chloe vähän hätän ratkaisu. Reto pääsee laidas väliin, hyvin pyörättää nörtin takaisin. Nörtti hakee Hampi, siinä on piik hyvin pitämässä, mutta Hampi saa silti veron aikaa. Sen verran tuossa kuitenkin voima uupuu, et ei tulla avausmaali tästäkään. Dumpe saa laidas kiekon. Aika hyökkäävässä lähtenyt erä liikkeelle. Niko saa Hampit kiekon, pyörii siellä laidas, pelaa Dumpelle. Niko hakee maali eteen, kuinka siinä tuppassi, se on hyvin otettu kiinni. Dumpe pääsee taas siihen vetopaikalle. Kuitenkin Hampi puolustaa taas hyvin. Piik pyörii siellä. Ei lähde syöttämään, hakee keskeltä omaa vetopaikkaa. Dumpe saa uudestaan kiekon, nyt on hyvä näköinen pyöritys. Kuitenkin Wilts puolustaa hyvin. Saakin loput kiekon sitten. Wilts hakee syöttöpaikkaa, se tee pitkä avaus, mutta siinä on taas Dumpe hyvin välissä. Dumpe pelaa piikille, piik Nikolle. Pikko ottaa ite änkes siitä, mutta ei taaskaan onnistu. Siinä on Wilts hyvin malttaa ja nappaa kiekon lopulta pois. Nörtti lähtee laidasta hakeen. Taas kuitenkin tiiviiseen Mensan nelikkoon. Kilpistyy toi hyökkäys ja Mensa iskee taas vastaan Niko. Kiekos siinä pisteen kaarella. Pelaa piikille, piik pyörii siinä nörtin ympärillä. Ihmeelliset liimat, saaks Chloe pidettyä, alue saa pidettyä. Pistää takas päätyy piikki, vierittää toiselle puolelle Dumpelle. 3 minuuttia pelattu toista erää, Mensalla on ollut pari hyvää painetta, mutta ei toistaiseksi tulosta. Niko palauttaa paineen sinne alueen, pelaa rumpuu piikille. Piikki ei saa heti syötettyä, jää pyörii sinne, pistää Dumpelle. Chloe pelaa hyvin siihen, Niko harha syöttö kuitenkin Retolle. Kamut kääntää nopeasti vastaan.
Hampi hakee retolle, mutta siinä on taas hyvin pidetty omat äijät, niin ei saa siinä minkäännäköistä syöttöä aikaa. Peli taas kääntyy, nyt on piikki irti, nyt on piikki läpi ja jos nyt pitää piikin tehdä ja ei Ai. Nyt on varmasti Mensa kovalla kaksikolla hirveä norsuselas, kun ei tunnu onnistua. Joo, sieltä se tulee. Sieltä se tulee. Sitten kun et ite tee, niin kaveri iskee seuraavasta. Ai saatana. Voi kuvitella vaan miltä tuntuu. Nyt testataan kyllä Mensan kanttiin, kun taas on piikille hyvä paikka ja ei tee. Sit heti seuraavasta hyökkäyksestä Hampi tekee irtokelkosta maalia. Vaatii luonnetta nyt saada tää peli tosta. Aika eriskummallinen meininki, en ois ainakaan ite ennen sarjaa odottanut, että noin pahasta kohmeessa on toi maalin tekeminen, kun tommosen materiaalin pääsee operoimaan, mutta näin tää playoff-kiekko voi näköjään vaikuttaa, että on vähän yksi on toinen kohmeessa, mutta saa nähdä. Tässä on kuitenkin vielä reilu erä aikaa, niin mitä vaan voi tapahtua. Kamut kuitenkin nostaa taas hyvänäköistä tilannetta. Oli jopa 3-1, Reto päättää itse laukkoon. Ihan hyvä ratkaisu, mutta veto on vähän huono, menee päin. Nörtti pyörii kulmassa sinne Dumpe nörtti ympärille ja puolustaa taas hyvin oman alueen, pelaa rohkeasti oman alueen poikki. Syöttö kuitenkin tavoittaa hyvin piikin. Piik tulee sieltä laidasta pelaa Nikolle viereen. Vilso taas eleettömästä mailoineen välissä. Ja nopeasti peli kääntyy toiseen suuntaan. Teillä on minuutti toista erää jäljellä. Jätti Clover. Peli kääntyy kuitenkin toiseen suuntaan yhtä nopeasti kun kääntyi. Nyt tuli Fettistä on vähän häiritsee, meni hetkeksi keskittyminen. Mensa tulee loistava vetopaikka, mutta taas menee ohi. Taas on tällä kertaa YP Niko tossa paikassa, mutta ei taaskaan mene. Jos Niko vaikka saa saukastua tuon Mensa luko jossain vaiheessa, Dumpe tulee kuitenkin seuraavaan hyökkäykseen, Vils katkaisee hyvin. Lampi pistää siihen Retolle, koittaa laittaa läpi, ei kuitenkaan onnistu. Lampi pyörii siellä toimistossa hyvin, pistää siihen Retolle. Reto hokee nörttiä. Dumpe tässäkin blokkeineen välissä, taas ihan hyvä näkö paikka pikkuis. Sit laukaus kilpistyy siihen tiukkaa kamupuolustukseen, nopeasti kääntyy kuitenkin takaisinpäin. Niko pyrkii pelaamaan poikittain, Esa Kloelle pelaa Dumpelle. Dumpe koittaa liimata siihen piikille, mutta piik on taas hyvin pidetty. Siinä tulee Retolta vähän huono ratkaisu, Klai saa kiekon. Pelasen päätyy Vilsähteistä hakemaan viimeistä 10 sekuntia erästä. Näin taitaa olla tässä se enempää maaleja nähdä. Ja jotenkin tuntuu, että Mensa on saanut vähän kiekkokontrollia, niin kuin nuo bossitkin näyttää, mutta ei vaan oikein maalinteko tahdo auta. Joo ei, se tarvitsee se yhden maalin, niin se saattaa sitten veisivät tämänkin pelin, mutta tuntuu jotenkin olevan niin tiukas se tekeminen, että Dumpella oli paikkoja, Nikolla oli paikkoja ja sitten Piikilläkin oli vielä sen läpäri, niin ei herranjestas. Erittäin pienestä on tääkin sarja kiinni ja pieniin asioihin niin kuin näkyy, niin nämä voi ratketa. Voi luvalla sanoa, että Mensa erää kyllä hallitsee ainakin omasta mielestä, mutta maalit kun ne ratkaisee, niin ei taaskaan varmaan paljon lohduttaa ja isot numerot on. Toisella erää tuolla 1-0 Kamuille ja tosiaan kyllä harmin paikka, että tuolla Samilalla tuntuu pätkivä, niin ei saa isoa ratkaisijaa sinne kentälle nyt. Mitäs Jedi toivoisiko Samilaa kentälle, eikö tää nyt ole ihan selvä? Ai Samilla Lahesta. No totta kai sinne yksi lahilainen aina tarvii tonne kentälle. Saattais olla tulee, että Lahilaista tulee pitää vähän räminää. Näinpä. Sais nyt loppuus se lakailu, niin saatais mies kentällä ennen kuin se on liian myöhäistä oman joukkueen kannalta. Pikkuhiljaa taitaa saada peli käyntiin näin viimeisetkin reidit siitä pohjaa ja mielenkiintoinen kolmas erä lähtee tilanteesta 1-1. Samilla kun tilaa siellä se istuu. Kohta voidaan nähdä jotain ihan huikeata. Katsomo repee riemuu. Katsomo repee varmasti riemuu Samilla tästä jossain vaiheessa kentälle saada, mutta katsotaan mitä aika näyttää. Ekat 10 sekuntia täynnä. Kolmannesta erästä Kamut nostaa ensimmäistä hyökkäystä. Reto pyörii siellä sinisen kulmassa, menettää kuitenkin Dumpelle kiekon. Dumpe pyrkii pelaamaan nopeasti eteenpäin, vähän tulee muuri vastaan,
vapaaseen tilaan pääsee vetämään. Wilson taas hyvin edessä. Hyvin edessä. Reto pelaa. Päätyy sinne, koittaa Wiltsehtiä. Tässä vaiheessa voitaisiin Jedi ottaa kyllä kiinni tuohon Wiltsin pelaamiseen. Mun mielestä on ollut tosi rautasta tähän mennessä. Joo, on kyllä. Ei niinku... se on niinku joka paikassa. Että itteillä ainakin menisi huuruun tuolla hyökkäyksessä, kun ei mistään saa ikinä vetoja. Niinku Dumpekin pääsee hyvin nousee tuohon, mutta siinä on aina se viimeinen lukko siinä edessä, että pääset viimeistelemään sitä siitä. Niin... muutenkin tosi hyvä. Ehdottomasti voin kyllä allekirjoittaa, tuntuu, että kaveri on joka hyökkäyksen tiellä ja ei välittä onko siellä 2 vai 3 mensaukkoa tulossa, niin tuntuu, että Wiltsin maila on edessä ja helpottaa kamujenkin pelaamista huomattavasti kuin alempi pakki. Alempi pakki pelaa kovalla tasolla, Nörtti pelaa siihen Wiltsille, saa uudestaan kiekko itselleen, pelaa Retolle keskelle hyvän paikan, siinä pääsee kuitenkin Chloe viime hetkellä. Väliin nyt tuossa nopealle syötöllä jonkunnäköinen tilanne tästä kehkeytymässä. Peak pelaa ränniin, silloin Dumpe kuitenkin tosi ahdistettun. Jättää ovelasta siihen Nikolle, Chloe pelaa Peakille. Peakin laukaus taas se kuitenkin peitetään, ei saa Peakin kiekko siitä maalille, Hampi lähtee nostaa Retolle. Reto vähän ahtaassa paikassa pyrkii siihen Hampille pelaamaan, Hampi löytyykin siitä. Viereen Nörtille, Nörtin laukaus, siinä on vielä kuitenkin ihan keskellä. Veto vähän sit Lotoon, Chloe pääsee nostaa, siinä pelataan Peakille. Pelaan takas Chloelle, ei oikein löydy tilaa nyt vähän. Nopea kiekon liikuttelu, Mensa saa kiekon alueelle, Dumpe kuitenkin menettää Reto-arvoa tosi hyvin ton. Viikko hyvin siellä alimpan puolustamassa, pelaa ränniin, sieltä löytyy Niko, pelaa Chloelle maali eteen. Hidasta on hyökkäyksen rakentelu jälleen, tää antaa kuuluisen Jukka Jalosen viime lähtö, sieltä tulee Chloelta hyvä passi Peakille, Peakin laukaus on... Mitä helvettiä! Selostaja oli jo toteamassa, että vihdoin saa Dumpekin kiekon maaliin, mutta jostain kummassusta Dumpe ei lähde laukamaan, vaan pyrkii kuljettamaan. Noin, ja sieltä tulee. Ja sama kuvio toistuu. Ensin on toisessa päässä tyhjä maali ja sitten jälleen Hampi pääsee kuljettamaan tyhjiä. En tiedä, mitä tässä tää nyt on vissiin vaan valitettavaa sattumaa, että kiekot ei tunnu menevän maali ja kaveri rankaisee sitten heti. Kerkes siihen kyllä, en nähnyt oliko Viltsi vai Nörtti, mutta kerkes kuitenkin hyvin vielä eteen tuohon tyhjiin. En kyllä ihmettele, vaikka olisi ollut kyllä Wilsonilla peliesityksellä taas pelastamassa varmaa maalia. Yli puolet kolmannestakin erästä pelattu ja jälleen on Kamut pelannut tiukkaa peliä ja johtaa 2-0. Toistakin välieräottelua. Otteluvoitot siis 1-0. Ensimmäisen pelin Kamut onnistui siis voittamaan ja toinenkin peli näyttää vahvasti olevan Kamujen suuntaan menossa. 2,5 minuuttia jäljellä. Mensa kuitenkin nyt aukeamassa hyvä 2-1 tilanne, siinä kuitenkin Peak vähän hätäilee ja koittaa Dumpelle väkisin pelata, vaikka siinä ei ole syöttö oikein auki. Dumpe koittaa maalille pelata saman tien uudestaan, siinä kuitenkin Nörtti peittää hyvin. Syöttökin laita suoraan Retolle. Kamu pääsee pienoiseen vastahyökkäykseen, Dumpe kuitenkin taas pelaa hyvin alaspäin. Pääsee Niko hyökkäysalueelle, Peak ajaa maalille, mutta Nörtti on siellä hyvin ottaa miestään kiinni. Niko maalin takana kierrättää viivaan Chloelle laukaus. Kilpistyy kuitenkin pakki taas Viltsit, loistava avaus 2-1. Reto Hampi vastaan Chloe. Ja loistava retopassi ja Hampi tekee hattutempun. Kovas vireessä on Kamu hyökkää ekas pelissä. Reto kovaa maalitettaa, nyt ottaa olla vasta Hampin vuoro tehdä maaleja. Ja Chloe katsoi mun mielestä pelkästään tuossa oikeastaan, että Reto lähtee vetää. Se on varmaan oletti pelkästään sitä, että Reto vetää itsestään, kun se teki kuitenkin. Niin sitten. Joi. Olitko sanomassa jotakin? En ollut sanomassa. Hirmu vaikea varmasti tuommoista kaksikkoa vastaan pelata, kun kumpainenkin omaa huikean vedon ja pitäisi jollain ilmeellä peittää sekä syöttö että veto. Niin ei voi Chloen syks kyllä laittaa, siinä oli taas varmaan aikaa loppu, niin haettiin yltiöpäistä ratkaisua. Nyt on 2-1 Dumpe Peakki ja Dumpe taas ihmeellinen jäätyminen kulottaa suoraan päin veskaan, eikä tästäkään tule valmista, vaan edellä säilyy Mensa-osat. Taulussa pyöreä 0. Kaput koittaa päästä sieltä paineen alta pois. Viimeinen minuutti jo
käynnissä tästäkin pelistä edelleen näyttää toi Mensa tehottomuus sen kun jatkuu ja vastoin selosta ennakko-odotuksia, niin se tulee varmaan jäämään siihen mahdollisesti viimeiseen peliin nämä hyökkäystehot sit jostain kummasta syystä ei oikein mitään lääkkeitä löytänyt. No niin, just kun päästiin sanomasti, Mensa saa kuparisen rikki. Sieltä tuli. Oli kyllä hyvä. Mahtaako tää jotenkin puottaa paineita taas vai? En tiedä, on se tässä vaiheessa taas, kun peli on niin vähän jäljellä ja se tulee niin loppuvaiheella taas toi maali, niin saattaa ihan haaveeksi tästä. Vielä yritetään pullia kovassa paikassa, 2 maalia ja 20 sekuntia. 20 sekuntia on peliä jäljellä, mutta ei tuolla tietysti häviä mitään, samahan se on monella maalilla häviää. Ainakin saatiin Samilla kentällä, vaikka se ei katsomossa vielä ihmeellisiä reaktioita aiheuta, mutta ainakin selostaa kaksikolla se saa varmasti hymyyn suupielelle. Ja näin soi summeri. Ottelu päättyy. Tiinkamut siirtyy suoraan 2-0 johtoon. Tää ottelu 3-1 ja mitäs TC tästä voitais koota sitten viimeiseen peliin näin, kun katsotaan tätä peliä. Oli tää kuitenkin sinänsä ihan tasainen peli, mutta jotenkin edelleen on sama juttu viimeistelyssä. Niin. Viimeistelyssä kamut on edellä. No on edellä. Pitäis saada tohon vähän, että pitäis Piikin ja Dumben tehdä paikoista. Saa nähdä, että miten käy seuraavassa. Vähän kyllä toivoisin. Näin lyhykäisyydessään. Näin lyhykäisyydessään. Vieläkö ne vittu pelaa? Ei saakli, pitäis lähteä nukkuun. Ani tässä oli vissi, että alkuperäinen suunnitelma, että ne pelas vaan 2 peliä, mutta näin mä otetaan sitten ainakin se 3. On Teemulle ainakin se 3, taas nyt se viimeinen sieltä lipsahtaa, mutta ei ruveta vielä ennustamaan kuitenkaan. Ja tässäkään annetaan Mensalle sentään mahdollisuus vielä kääntää tää sarja. Playoffista kun puhutaan, niin kaikki on viimeiseen asti ihan mahdollista. Tuo toinen välieräpari sitten myös tosiaan on selvillä, se on HC Oilers vastaan EC Kassel Huskies. Eivät ole vielä aloittanut pelaamaan, mutta eiköhän sekin tästä lähiaikoina saada tuo sarja käyntiin, eli siihenkin voidaan saattaa sitten jonkunnäköistä selostusta olla tarjolla, eli kannattaa kyttäällä, jos yhtään miellyttää. Voi olla, että ei ole ihan virkeän tasoinen kaveri täällä Loossassa, mutta yritetään täällä parhaamme ja jos ei miellytä, niin ei ole pakko kuunnella. Joo. Eiköhän näin tässä samassa pelaa, vai tehdäänkö täällä uutta huonetta? On huone täällä. Joo, mutta itse joudun tässä vaiheessa poistumaan, että jaksan herätä huomenna luennolle. Nonni, näinkö? Noniin, ei muuta kuin tsemiä selostukseen ja Silleen niin. Jaksat tästä vielä. Joo. Terve. Joo, mutta öitä. Tuo Fettis tässä vaiheessa selostuksen mukaan se vähän kommentoisi tuolta. Joo, ei kun vaan. Otetaan ton Jedin homma haltuun. No niin, ei tarvitse monologia vetää tällä viimeistäkään peliä, vaan saadaan tänne tämmönen mafiapainotteinen selostus viimeiseen peliin. Pettiskin saapuu kommentaattoriksi. Otetaan Fettikselle pieni äänen avaus. Mitä ottaa Vettisteltä 3. peliltä? No, koska tuohon ennakkoon menin kirjoittamaan, että Mensa hoitaa homman kotiin, niin Mensalta paljon maaleja kaivattaisiin. Aika surkeata ollut tuo viimeistely noissa 2 ottelussa.
Jos sen homman vaan Mensa saa paremmin toimimaan, niin saa nähdä miten käy. Olisit vaan nyt luottanut. Näin. Monestihan tässä ollaan maalintekoa alleviivuttu, eli sitä ei sen koomiin enää tarvi varmaan puida. Se on ihan selvää, että maaleja pitää tulla. Ei ilman niitä näitä pelejä voiteta. Antella Teemukin tarjoutuu kommentaattoriksi, nyt tää käy ihan hurjaksi. Eiköhän täällä katsomossakin kaivata Teemun huonoa läppää, niin eiköhän me toivoteta Teemukin tervetulleeksi tähän streamiin. No, kiitoksia. Sieltä saatiin Teemukin paikalle. Miltäs on Teemun silmään tää sarja tähän mennessä näyttänyt? No, vähän siltä kuin epäilinkin. Aika Team painotteista, että ei Mensa hirveästi saanut ainakaan nyt aikaan. Toisaalta joitakin hyviä paikkoja on kanssa ollut, mutta näyttänyt toi Team meidän maalivahtikin olevan aika hyvä niin joukkoja kokonaisuudessaan. Joo, annetaan kamujen kassarillekin ihan erityispisteet, että on torjunut nuo kaikki vedot, mitkä on tullut logoon. Siitä propsit. Sillä taitaa Samilla olla ihan vakituisesti tuolla peleillä, joten saa nähdä, tuleeko tässä Mensalta hätämuutoksia kokoopana. Olisi kyllä melkoinen hätämuutos ottaa Samilla kentälle, mutta sitähän täällä on kaikki oottanutkin, niin ihan tervetullut muutos varmasti ottaa mies kehiin. Parilla redi vielä uupuu. Sitten päästään tähän kolmanteen otteluun käsiksi. Kamuilla jatkaa luonnollisesti sama miehitys, mitäs tuota voittavaa kokoonpanoa muuttamaankaan. Siellä selkeästi arvotaan, että uskalletaanko päästä Samilla kentälle vai eikö uskalleta. Kyllä nyt pitää vähän toivoa, että saataisiin se mestari itse pelaamaan, mutta nyt jää nähtäväksi. Varmasti kovaa kuhin käy joukkueen sisällä jotain, sillä varmasti yritetään tehdä, kun 2-0 ollaan tappiolla ja Fettiksen Veikkoskin pitäisi tässä saada siinä mielessä oikein, että Mensa tästä vielä kairaa itsensä ohitse, niin näyttää edelleen samalla miehityksellä jatkavan, eli Paha pettymys. Samilla menee vaihtopenkkiä lämmittämään, mutta sen kommemmitta puhetta pelin pariin kiekko on jäässä ja tosiaan Mensalta kaikki ottaa maaleja, niin katsotaan miten tää peli tästä lähtee. Ensimmäisen hyökkäyksen ainakin pääsee Kamut. Ampi ahnasti kokeilee heti vetää tuosta pisteen ulkokaarelta, mutta Chloe tämän peittää, nörtti puskee vahvasti tuon keskelle. Reto koittaa laukon, mutta Piikon siinä iholla pystyy tuon tilanteen puolustamaan. Niko lähtee avaamaan peliä, kiekko sinne laitaan täydessä vauhdissa olevalle Piikille. Piikin syöttö on vähän tasoa heikohko. Kamut pääsee sitä kääntämään, mutta vähän on innokkuutta hyökkäyksessä ja tilanne päättyy paitsioon. Ensimmäinen minuutti pikkuhiljaa täynnä. Siinä koitetaan Retolle heti pistää chippiä tonne väliin, mutta tiukasti Mensa puolustaa. Senkin tulee kaukaa vetoa, siitä ei sen kummempaa synny. Bigranissa kiekkoa vastassa pelaa maalintaitse Chloelle. Chloe pistää Nikolle. Chloe taas siinä maaliessa hakee suoraan avasta Dumpelle. Siinä on kuitenkin vähän turhaa Rakonen. Sieltä pääsee kuitenkin Dumpe tulemaan ilata maalille, vaan pelataan taas alakautta Chloelle. Kiekko kimpoo pääntyy sillä Wilts pelaa rauhallisesti siihen Hampille. Nörtti on taas sieltä nousemassa hyvin hyökkäykseen. Hampi kuitenkin itse päättää tulla pelaa ränniin sinne kun ehtikin Nörtti ensimmäisen kiekko kuitenkin kimpoo laajasta niin, että Mensa saa pelivälineen haltuunsa Peak. Kiemurtelee hyvin siinä keskialueella. Reto aadistusta huolta pitää kiekon pelaa Chloelle. Niko laajassa aadistettuna, ei saa pelattua kiekko ylöspäin. Ja taas lähtee Kamut hakemaan alhaalta
hyvällä syöttöpelillä. Hyökkäystä taas Reto on vähän turha innokas. Innokas ja pelikatko. Miltä se on? Ihan kumpi vaan kommentaattorista ääneen, miltä se on näyttänyt tää pelin alku. Vähän jotenkin sama meininki tuossa edellisen pelin alussa, että aika varovaista, ei juurikaan lähetä rynnimään, mutta se jotenkin tuossa edellisessäkin on muuttunut, kun ottelu menee pidemmälle, niin muut on rohkeampia ja alkaa niitä maalejakin sitten löytymään. Ehdottomasti moni peli tai kaikki edelliset pelit on alkanut jotenkin rauhallisesti, mutta kyllä se siitä se kumpi joukkue sen avausmaalin saa tehtyä, niin se peli aukeaa ja nyt on kyllä nyt on kyllä varsin sekava tilanne siellä ja lopulta Hampi survoo maaliviolta siinä. Reto ensin 2 tolppaan ja ei saa siitä hyvästä edes syöttöpistettä. Mutta Hampi sitten vie Kamut 1-0 johtoon ja Teemu, tää mahtaa taas olla Mensalle paha paikka, kun Kamut ensimmäisen maalin tehtyä. Epäilemättä. Mutta toisaalta oli hyvä paikkakin tossa, että ihan ansattu maali oli ainakin. Joo, No, mutta sieltä Teemun kommenttien aikana Mensa saa tuiki tärkeän tasoituksen, kun YPn paikalta tulee tulivoimaa. Niko laukoo tarkasti tuolta taisi olla pisteen kaarelta. Ja aika pienestä kulmasta oli kuitenkin. Hyvin uppos. Kyllä, tarkasti takakulmaa ja Mensa heti seuraava tilanne, että Chloe on tosi lähellä tehdä. Laukaus kuitenkin tolppaa ja tästä sai ilmeisesti Mensa ihan kunnolla virtaa tuosta maalista ja jotain pientä heräämistähän tässä toivotaankin, niin saadaan tästä vielä ihan kunnon sarja aikaa. Jumpe menee karvaan vähän huonosti ajoitettu, kuitenkin Vils pääsee sitten painelta pois. Ja vähän rikkonaista peliä, kun puolet on avauserästä pelattu taas pelikatkoa. Tällä kertaa aloitus tuonne Kamujen alueelle. Mensa pääsee taas siitä pyörittämään. Niko hakee hyvin maalin kulmalle liukuvaa piikkiä, mutta siinä on Veskari välissä. Reto pelaa rumpua, siellä on Nörtti hyvin valmiina. Koittaa heti pelata Retolle maalin kulmalle, mutta siinä on pakki hyvin välissä. Piik pelaa rauhallisesti Klaen kautta, lähtee sitten nostamaan itse hyökkäystä. Hän ajautuu ahtaalle. Hyvä levitys kuitenkin, sitä löytyy Niko aivan vapaan toiselta puolta. Piikin hyvä näköinen veto menee karvan verran ohi takatolvasta kiekko. Rännin katto Mensa alueelle ja uudestaan hakemaan vauhtia. Tuossa oli taas Piikillä sen näköinen veto, mitä pitäisi vaan laittaa sisään tällaisissa peleissä. Kyllä ne Kamut tekee, jos ei Mensa tee. Just mä sen Vettikseltä Vettikseltä todeta, että nyt vähän Mensa merkkisesti mennyt kokonaisuudessaan tää erä. Vettikseltä enää kommenttia, jatketaan pelin parissa vajaa 2 minuuttia pelaamatta avauserää. Mensa kehittelee seuraavaa tilannetta. Big pelaa Chloelle. Esan maalille laitettu, lähtee Aanesta hakemaan omaa ratkaisua, siinä kuitenkin hyvin Vils peittää. Jumpe pyörii kulmassa, pelaa Piikille. Piik pyrkii siitä laukomaan vetoja kuitenkin vähän torsoksi. Siellä maalin takana pyörii Dumpe, Piik ahtaassa tilassa. Piik saa hyvin piettyä omalla joukkueella, kiekko hakkee sitä vanhaa aikaista. Vähän huonommalla menestyksellä sitten on taas tosiaan vuonna loistavaa paikkaa pääsee Reto, mutta taitaa asua tolppaa. Ei pystynyt Reto, joka on kovalla prosentilla viimeistely, ei pysty tuosta tekemään ja edelleen säilyy tasalukemat 1-1 taululla. Viimeinen minuutti pikkuhiljaa lähdössä erästä käyntiin. Mensa saa aloituksesta kiekko, Dumpe pelaa paineen syvälle. Ampi menee alimpana hakemaan kiekkoa, pystyy siitä Nikon paineelta pääsemään pois. Kuitenkin huono syöttö tulee, Dumpe pääsee siitäkin tulemaan alueelle. Laukasta Esa kuitenkaan mies sitä aikaiseksi. Vähän siinä pyörii peliväline ja lopulta Mensa palauttaa sen tonne. Kamut päätyy Big nappaan Nörttiltä kiekon, mutta jälleen pelikatko. Dumpe siellä innokkaana tekemässä maskeja vähän liiankin innokkaasti. Ja mies maalivahdin alueella. Pikkuhiljaa lähestytään päätössummeria. Nörtin syöttö menee väärälle, siinä vähän kohotettuna tulee Viltsin jalkoihin. Vaan nappaa sitä Retolta kiekon, pistää
ylöspäin piikillä. Piiksellä kulmassa hakee dumpea. Dumpe se taas maalin takana toimistossa ovelasti yrittää pyöräyttää sitä kulmalta piikillä, mutta ei mene tämän läpi. Kamut tulee orastavaan ylivoimahyökkäykseen, mutta Retolla tuntuu intoa olevan ja taisi olla 3. kertaa paitsyssä. Tässä erässä 6 sekuntia peliaikaa jäljellä ei enää maaleja tulla. Tässä erässä näin summeri soittaa tauon merkiksi. Ensimmäinen erä päättyy tasatilanteessa 1-1. Teemu, millaista peliä nähtiin kaiken kaikkiaan? Taisi olla Mensalta selkeä parannus kaiken kaikkiaan. Joo, että tuossa alussa oli selvästi aika paljon varovaisempaa molemmilta, että niin kumpikaan ei lähtenyt sen enempää hyökkäämään, mutta sitten varsinkin tuon Nikon maalin jälkeen niin Mensa heräsi, että siinä oli panikin aika vaarallista paikkaa sen jälkeen, mistä ei kuitenkaan maaliin saatu. Et kuten nuo tilastotkin osoittaa, niin oli kyllä Mensan hallintaa. Tosin noita Teamcamun hyökkäyksiä ei pidä kuitenkaan koskaan aliarvioida, että sieltä tulee aika vaarallisia vastahyökkäyksiä, tossakin oli tosi lähellä ainakin 1 maalipaikka, kun Reto pääsi vetämään, mutta meni maalivahtia päin. Erittäin keskeinen asia tämän sarjan kannalta, Kamut iskee terävästi. Ei ehkä niin useasti, mutta iskee kuitenkin terävästi ja pystyy viimeistelemään. Oli kyllä paikkoja tehdä enemmänkin taas kuin 1 maali, mutta tällä kertaa ei maistunut Retolle ja näin mennään sitten toiseen erään kohta pikkuhiljaa. Tasatilanteesta 1-1. Mites Fettis, mitä veikkaat? Miten iso on seuraava maalin merkitys? Ottaako seuraava maalin tehnyt joukkue jonkunnäköistä hallintaa vai onko? Se on varsinkin jos Kamut nyt tekee, niin se on erittäin vaarallinen Mensalle. Tosiaan 3. peli, Kamut voi hoitaa sarjan kotiin jo tässä. Mensalle olisi tosi tärkeää tehdä se seuraava maali, jos aikovat vielä jatkaa sinne 4. otteluun. Jos sama vire jatkuu kuin tuossa erään loppupuolella, niin miksei jos mahdollistakin. Mensalla on ihan täydet chanssit, mutta vedot täytyy mennä sisään eikä ohi, niin kuin tuossa tuli pari kertaa katsottu, että ohi viuhu vaan. Näin täällä peräänkuulutetaan edelleen lisää terävyyttä. Mensalle maalin tuossa siihen ei ole vaikea yhtyä samalla kun pikkuhiljaa alkaa olla koko vietetty ja ottanut toiseen erään. Lähdetään siis tasalukemista. 1-1 maalintekijänä siis Mensalle Niko ja Teamcamulle siis Pampi. Ensimmäinen Mensan hyökkäys pysähtyy Reton hyvään puolustukseen ja Kamu lähtee alakautta pelaamaan. Vähän ihmeinen nänkemiin siihen keskellä, siitä ei tule valmista. Kolojen nopea avaus on vähän turhankin vauhdikas Nikolle ja tästä tulee pitkä kiekkoaloitus. Veskarista katsottuna vasemmalle B-pistilautuksessa Hampi Niko. Hampi hakee sitä suoraa laukasta, Niko kuitenkin pysyy tässä hyvin mukana. Loi hakee syötöllä Nikolle, siinä on Dumpe vähän menossa irti, mutta rikkonaisesti alkaa toinenkin erä niin kuin myös oli ensimmäinen, eli pelikatkoja. Pelikatkoja paljon, Kloja hakee aloituksesta omaa ratkaisua, ei kuitenkaan pääse lävitse, saa uudestaan kiekon. Pelaa alakautta Nikolle, Dumpe on siinä vetopaikassa, mutta Vils jälleen siinä hyvin edessä. Nörtti saa Vilsistä kiekon, pyrkii pelaamaan Retolle laidan kautta, Piik kuitenkin tässä välissä. Laitetaan Hampille siitä keskeltä. Ahtaalle menee taas Teamcamin hyökkäys, Hampi hakee päädyn kautta Kloja kuitenkin. Katkaisee ja avaa nopeasti Dumpelle. Dumpe Piik koittaa siellä tiukassa puristuksessa tehdä jotain, siitä pelataan viivan Kloille. Kloi koittaa pelata vaan varmaa ratkaisua, ettei Kamut siitä pääse ylivoimahyökkäyksen. Nörtti syöttöyritys Retolle. Jää siihen Mensan puolustuskuuriin. Nyt on kyllä pakko Teemun kanssa ottaa kiinni, että mahtaako Kamujen peli olla mitään vaikutusta tällä, että tulee paljon pelikatkoja ja peli on rikkona, sitä Kamut ei oikein pääse tuohon loutilaan kiinni ja näyttää, että Mensa saa vähän tuota kautta pelistä enemmän kiinni. No, se on ehkä paha sanoa, että jotenkin ehkä näkisin, että siitä olisi jopa Mensalle haittaa, jos tulee paljon katkoja. Et ne kuitenkin on tommonen joukkue, mikä ehkä enemmän rakentaa peliä ja lähtee pyörittämään. Et Teamcamut lähtee aika röyhkeästi kuitenkin yleensä hyökkäämään. Ja tässä ainakin kattellut
Näin. 2 minuuttia pikkuhiljaa täynnä. Toisestakin erästä Kamu pyrkii sinne jotain painetta luomaan, mutta taas Mensa sieltä hyvin pääsee pois nyt. Piikki Dumpe hetken aikaa siellä irti, mutta Niko ei saa siinä toimitettua kuitenkaan kiekkoa pelaa. Varmasti siinä Chloe hakee Piikin laidasta kiinni ja jälleen pelataan rännin kautta. Siellä on kun onkin Dumpe vastassa. Dumpe hyvin sitä hampin ohjaa tosi lähellä. Tosi lähellä Mensan maali, siinä meinaa ihan ihme liimalla Dumpe tulla ja vielä joukkueensa johtoon, mutta lopulta ei aivan menee ja Kamut säästyy takaiskulta. Seuraava hyökkäystä tulee jo sieltä Hampi. Yrittää siitä väkisin hänkiä, mutta ei tule tästä valmista Reto. Pyörissä kulmassa 3 pelaajaa ympäröi. Jälleen Reto-peli ihmeelliseksi puskemiseksi Mensa kääntää. Jälleen alla kautta Chloe. Niko takaisin Chloelle, Piik siinä keskellä. Pyrkii pelaamaan siihen viereen, mutta Hampi pääsee hyvään vetopaikka, loistavasti puolustaa Niko siinä. Hampilla tosi hyvä vetopaikka, mutta ei saa sitä valmista aikaa Reto ihme liimalla sieltä. Meinaa iskeä 2-1, mutta veskari ottaa tärkeän torjunnan. Dumpe tulee jo toiseen suuntaan. Vauhdikasta hyökkäyspeliä. Taas viime hetkien aikana tässä nähdään peliluonne alkaa taas pikkuhiljaa tästä muuttumaan. Piik, Dumpe, oliko syöttöyritys vai laukaus, meni kuitenkin räikeästi ohi maalista. Loisella siniviivalla lähtee nousemaan, pyrkii pelaamaan maalin eteen. Onkin hyvä kiekko sinne maalin eteen, mutta Dumpe ei ihan saa survottua siitä 2-1. Siinä vähän Kamun puolustuskin oli pihalla, Dumpe ja aivan vapaaksi siihen. Kamun hyökkäys nopeasti katkaistaan keskellä, Niko aivan vapaana. Vapaan sen laitsi, siitä tulee hyvä veto. Irtokiekkokin siinä maali edestä, siihen ei kukaan Mensa pelaajista pääse käsiksi. Yritti taas. Yrittää sitä laidasta tulla, mutta hyvin Mensa pyrkii puolustamaan omaa aluetta, eikä Kamut oikein tullut pääsemään mihinkään. Mensa lähtee nostamaan jälleen. Niko luikertelee sitä keskialueen lävitse, pyrkii pelaamaan Dumpelle. Hampi kuitenkin tässä hyvin välissä. Reto on siellä 2 pelaajan välissä, ei saa tästä mitään kummoisempaa aikaiseksi. Yritti lähteä nostamaan hyökkäystä, jälleen pysähtyy Chloeen. Chloe pistää ränniin, sillä on Dumpe vähän ahtaalla Nörtin kanssa. Pelaa kuitenkin laitavan chipi siihen, laitetaan Nikolle. Niko loistava syöttöyritys, siitä tulee lopulta syöttö, Piik pääsee laukoon, mutta menee jälleen kilometrin kyllä ohi ihmepaikasta. Jälleen Piik onnistuu siitä seinille vetämään. Nostaa uutta hyökkäystä, mutta vähän näyttää väkinäiseltä tuo Kamujen pelaaminen nyt, vaan mitä tulmii Fettis tästä? En tiedä Kamujen pelaamisen väkinäisyydestä, niin, mutta tuo huolestuttaa tuo Piikin meininki. Tuossa oli äskenkin erinomainen vetopaikka ja sinne se tärisi seinille. Jotenkin tosi epävarmaa, miten voi tuon tason hyökkäjä niin epäonnistua noin hyvissä vedoissa. No, se jää nähtäväksi. Se on mikä tässä jännä tullut huomioon. Pelin tempo sen kun kiihtyy vaan kun erä menee eteenpäin. Jotenkin tuntuu, että vauhti alkaa olla jo aika kova tässä pikkuhiljaa. Näin siis 40 sekuntia jäljellä ottelun toista erää ja kovasta temposta huolimatta ei maaleja tässä erässä tähän mennessä edelleen. Ensimmäisen erän maaleilla mennään, Hampilta lähtee maski takaa. Hyvä veto, sillä on etukulma aika auki, mutta keskellä menee tuo alkaa Chloe vaikea syöttö siihen Piikille, mies tasaa haltuunsa. Hampi tulee sieltä laidasta, pyrkii tulemaan. Dumpe kuitenkin tämän haistaa hyvin. Tuli taas Teemut viestii. Okei, Teemu ei kysytä katkoilta, jos et seuraa tästä suuret pahoittelut. Teemu joutuu vaikeisiin tilanteisiin, kun kysytään pelikulusta. En tiennyt, että meillä on tämmönenkin kommentaattori, kuka ei tää peli seuraa, mutta tääkin oli nyt ihan hyvä tieto jatkoa ajatellen. Toinen erä on paketissa. Tilanne oli siis 1-1. Kaikin puolin aika tasasta pelaamista, hyvän näköistä pelin tempoa ja varsinkin Mensa pyrkii tosi aktiivisesti tässä hyökkäämään. Utkuttavat asetelmat ottanut 3. erään.
Kamulla siis mahdollisuus edetä tästä voitolla loppuotteluun. Mensan voitolla sarja jatkuu 4. otteluun. Tuli Arkuletolta viesti, että pääsisikö kommailemaan mukaan. Kyllä luulen, että tää voisi onnistua, niin voi Teemukin keskittyä niihin omiin asioihin, ettei sitten tarvii tosta pelistä huolehtia, jos tulee kysymys jossain vaiheessa, niin juu, laita Teemu vaan oikeuksia, niin saadaan Arkuletakin ääneen. No siellä ylläpäkin oikein hartaasti toivon, niin otetaan mukaan ehdottomasti. Vielä Karsula on vissiin, niin... Joo, Tsikkiä ei ehkä. Se oli pistin kaiuttajan päällä, niin kuului ikävästi läpi. Onko jotain kuulokkeita tai vastaavaa? Joo, itellä hirveästi Tsikkiä vastaan, mutta ehkä mieluummin sitä puhettakin sieltä kuultaisiin. Ei nyt ainakaan, varsinkaan tuota TeamSpeak-äänellä tai kunniaa sitä. No katsotaan se Arkulta tässä jossain vaiheessa lennosta pystyy mukaan hyppäämään sillä laitteet kohilleen, niin... Ai, ääni kulje. No, ei täälläkään hirveästi enää ääni kulje, kun tässä on pari peliä höpötetty melko reilusti, mutta koitetaan jaksaa 20 sekuntia pelattu. 3. erää. Tilanne siis jännittävä 1-1. 1-1 kiekko pyörii keskellä, Kamut pyrkii nostaa jälleen, menee vähän kulmaväännökselle, ei Nörtti saa yhtään mitään aikaa. Niko pelaa rauhallista alaspäin Kloe hyvä levitys piikille toiseen reunaan. Veto pyrkii nostaa hyökkäystä, taas on Niko hyvin edessä. Tässä pelissä on jälleen Mensan puolustus toiminut hienosti tasollaan ja Kamuin hyökkäys kertoo sen jälkeen tuntuu tyrehtyvän tuohon kovaan puolustusmuuriin. Taas yrittää Nörtti jotain hyökkäysrakentelukas pelaa Viltsin kautta. Viltsit vaikea syöttö, siinä on Dumpe heti ihoon, mutta Nörtti saa hyvin pidettyä kiekon. Mensa kuitenkin kääntää nopeasti Peak. Pyrkii pelaamaan siihen keskelle. Sieltä löytyykin Kloe, hyvä laukas, se oli hyvä maski. Dumpe toimista laukasee ihan meidän läpi sieltä. Kloe tulee maalin takaa, kohtaa pelaa lainan kautta maalille, mutta veskarille menee. Kamut taas tosi ahtaalla omalla alueella, pyrkii rakentamaan Nörtti. Nörtti pistää rännin, taitaa hampi ehtii. Paikka laittaa maalille, ei laita ainakaan vielä. Ajaa siihen keskustaan, pelaa Viltsen, Viltsin laukas, siinä on Niko hyvin iholla. Ei pääse Viltsin, laittaa kiekkoa maalille, Reto. Pistää hampille, taas pelataan viivan kautta, Viltsahtee uudestaan kokeilee, ei tällä kertaa läpi. Pistää kertaa keskelle, nyt on Kamuli ihan hyvä näköinen vaihe, 2 minuuttia pelattu 3 erää. Hampi pyörii hyvin laidas, vähän on passiivinen tuo Mensa puolustus tällä hetkellä. Kloe on päästä väliin, ei kuitenkaan pääse, Hampi pyörii edelleen siellä. Lopulta saa Mensa paineen pois sieltä. Kyllä saa rauhoitettua, Kloe pelaa hyvin Piikille, Piik koittaa ilmeisesti jotain riparia pelata. Ja sit tulee kaikkien rakastama Pasi sieltä puuttumaan pelikulkuun. Tätä analyysiä oltikin kaivattu, ihmeteltiin, että miksei ole vielä tullut, mutta nyt se sieltä tulee. Pasi ehdottomasti joskus kaipaisi kommentoimaan näihin lähetyksiin, että olisi varmasti niin analysoivaa settiä, että siinä selostaakin ihan taka-alalle. No on se siitä Pasista, ei taida enää paljon tässä pelissä näkyy. Nörtit hyvä veto. Kassari kuitenkin nappaa hyvin, koska 3 minuuttia täynnä Kloe vaan Nikolle. Niko pistää Piikille vähän paikka taas. Niko on siellä laidassa. Ei laita kuitenkaan ränniä, vaan kääntyy taaksepäin, pyrkii pelaamaan Piikille. Piik löytyy keskeltä, Piik lähtee vetämään, vetää taas ohi. Tai kovaa 2 miehen karvassa, hyvin Nörtti pääsee painelta pois. Pistää Retolle laitaa. Sieltä tulee rännikiekko. Nörtti pääsee hyvin tähän sieltä estelyistä huolimatta. Reto maalin taustalla. Syöttö on vähän heikko, siinä on Piik suoraan välissä. Reto kuitenkin taistelee kiekko uudestaan. Kloe
Pelataan laitaa, Vils pyrkii pelaamaan siihen Retolle. Reto saa kiekon. Reto pelaa hyvin nörtissä, jos hampi leveä, ei kuitenkaan sinne pelata. Nyt on hyvä näköinen tilanne Mensalla. Orastava ylivoimahyökkäys kuitenkin joutaa pelaamaan laitaa siihen hyvin puolustaa kamut. Ränni, kiekko, hampi. Pelaa viivan Vilsille, siitä löytyy Reto. Reto taas hyvin pienesti tilasta länkeä siihen maaliin, mutta ei kuitenkaan Chloe hyvin puolustaa. Reto pelaa itsensä siihen vetopaikkaan, ei kuitenkaan saa laukausta. Reto uudestaan takaa kamulle. Olen sen näköistä meininkiä, että halutaanpa tää peli tästä vielä voittaakin. Mensä kuitenkin hyökkää vastaan, Dumpe tulee. Pyrkii pelaan piikille, Vils katkaisee. Ja tästä tulee pitkä kiekko. Mitä mieltä Fettis? Millaista peliä on ollut? 3. erä räämännissä. No ei minun mielestä hirveästi mitään uutta ole tässä tullut viime hetkinä. Samalla tavalla peli pyörii. Mensa on parantanut huomattavasti aiemmista otteluistaan, mutta tosi vaarallisen näköisiä änkämisiä Retolla. Pitää tarkasti ne kiinni tai sieltä tulee vielä joku yllätys pian. Tosi vaikea lähteä sanoa. Vähän veikkaan, että jatkoerä mennä. Jatkoeräveikkaus ei varmaan ole kovin kaukaa haettu. Sillä reilu minuutti enää varsinaista peliaikaa jäljellä. Tulee Dumpelt ihan hyvä yritys laittaa päädyn kautta maalille, mutta vähän jää hiljaiseksi. Reto kynää siihen keskellä, Reto lähtee koittaa tosi kaukaa, Veska torjuu siihen eteen, se Chloe kuitenkin hyvin paikalla. On 2-2 avautumassa Dumpe piik, Vils nörtti. Dumpe tulee siihen, Dumpe hyvä veto. Veska ottaa ison torjunnan. Siinä oli vähän välättelyä myös Dumpen osaamisesta, mikä on ollut vähän tässä sarjassa pimennys niin koko Mensa hyökkäys oikeastaan, mutta nopeasti voi yhdellä maalin tilanteet muuttuu, mutta ei saa Dumpe tosta sisään. 25 sekuntia jäljellä aloitus keskialueelta paitsion jälkeen. Aloituksessa Chloe ja Hampi. Hampi laittaa hyvin väliin Retolle. Reton laukaus ihan vähän torsos. Chloe lähtee avaamaan. Nörtti kuitenkin hyvin katkaisee. Tuosta tuli tosi hyvä hyökkäys. Reto hänkii keskelle vaarallisesti. Chloe kuitenkin on tilanteen herra ja hoitaa tän. Nörtti taas hyvän syötön katko. Ei kuitenkaan saa heti sit käännettyä ylöspäin vaan alakautta Viltsille. 5 sekuntia aikaa näin tästä taitaa käydä, että mennään jatkoerään. Tällä kertaa vähämaalinen peli. 1-1 varsinainen peliaika. Viimeinen kierrä tilastojen valossa aika tasasta. Tasasta vääntämistä, possit vähän kamuilla. Mensa kuitenkin 1 maalipaikka. Maalipaikka enemmän. Joks Teemu on sen verran seurannut, että on valmis? Juu, vähän on tullut seurattu. No nyt ainakin kun jatkoaikaa mennään, niin varmaan Mensalle kuitenkin noi paineet tulee aika kovaksi, koska jos Team tekee yhden maalin, niin se on siinä se sarja. Et nyt pitäisi päästä heti viemään peliä ja iskemaan mahdollisimman nopeasti 1 maali. Näin, ja taas huutelee Arkkoleta, että nyt vois tästä tauolla tulla, jos Teemu hoitelee noita. No, ainakin pikaiseen koittaa, mitä sieltä tulee tällä kertaa. Joo. Jotenkin. Ihan Ei ainakaan musiikkia kuulu. Nyt ei ainakaan keekki kuulu, että ihan lupaava aloitus. Ei, Joo, se vaan tulee. Sieltähän se alkoi. Kyllä se vaan. Joo. No loppus ainakin yhtä nopeasti kuin alkoi, että... Kyllä se keekki ainakin soi, en tiedä. Onks Arkoilta se mitä oikeat asiaa, on se vaan. Erätako musiikki, mitä tässä ei kauheasti ole kuultu, mut... Ihan hyvä, että joku tollekin viihdyttää, sieltä vähän cheekkiä, silleen vähän lähdetään sit seuraamaan jatkoerää. Mensa tosiaan veitsi kurkulla. Pätkäs netti terve. Pahoittelut tää pieni
pieni sekaannus tässä nyt. Alkaa laitteetkin pettämään, tässä nyt kiekko sulkeutui jostakin syystä, niin hetki kestää, että päästään. Näin ollaan takaisin hollilla siinä. Luulin hetki, että pätkäs netti, mutta eipä pätkäskään vaan. Jostain kumman syystä vaan kiekkokkona päätti itsensä sulkea ilman kummosempaa syytä, mutta näin ollaan jatkoilla tosiaan Mensa Veitsi Kurkulla. Pakko ottaa voitto, jos meinaa vielä pitkittää sarjaakaan muulla paikka. Mahdollisuus lunastaa finaalipaikkaa siinä taas Piikillä, hieno mahdollisuus ratkoa peli, mutta ja sieltä tuli selvennystä Idlasin ulos, kun en mitään kirjoittanut. Kiitos tästä, että pitää muistaa seuraavan kerran. Siinä Piikillä taas hieno paikka. Hieno paikka tehdä, mutta ei edelleenkään tämän kovan maalintekijän sihti ole oikein kohdillaan vaan. Veskari vetää tälläkin kertaa piemmän korran sieltä uudestaan. Piikillä mahdollisuus tällä kertaa kuitenkin menettää Retolle. Mentä kuitenkin nopeasti katkaisemassa ja kentää uudestaan hyökkäistä Kamujen alueelle. Dumpe tulee väkisin laajasta, kuitenkin Nörtti voittaa tämän taistelun. Huono pelaaminen Nörtillä, Dumpela paikka. Laukaus kuitenkin vähän kilpistyy siihen Kamujen puolustukseen ja jää torsoksi. Nörtti koittaa laista änkeä, mutta ei onnistu. Niko ottaa tämän hyvin kiinni, ottaa hampilla pientä lagailua olla. Lagailua olle ja saahan tässä pieni peli. Pieni pelitauko. Ja tässä tulisi mielenkiintoinen juonen. Tällainen plot twist, kun Samilla tässä tulisi vielä tuuraamaan tuonne Kamujon puolelle. Niin Siinä on sitten mahdollisuuksia vielä, että sarja kääntyisikin. mahtaa kyllä Samilaa ärsyttää, että kerrankin kun ei. Tai oletettavasti ei lagaa, niin ei pääse edes kentälle. Arkulla toivottu taas, että nyt voisi tulla, kun kuulemma tuli vahingossa nyt Cheekit. Onkohan enää uskottavaa tarinaa? Voihan se Teemu tuossa pelilomassa vielä kerran koettaa, että nyt jos tulee Cheekkiä, niin sitten taitaa hiljentyä lopullisesti. Joo, pelin pari jälleen. Tosiaan Hampin lagailut on saatu lagailtua ja jotain musiikkia sieltä taas edelleenkin kuuluu. 2.20 siis pelattu jatkoerää ja ei vieläkään ratkaisu. Nyt tuossa taas paikka Dumpella. Dumpella pistää vaikka maali eteen, mutta ei saa syöttöä lävitse siitä vaan edelleen Kamujen puolustus kestää rautasena. Sitten tulee vähän kaveripassi Retolle siinä suoraan. Mensa-pelaajan iholla ei pääse sitä mihinkään. Hampi pääsee sitten tulemaan laajasta, eipä pääsekään, siinä on Piikki Dumpe. Hyvin ottamassa miestä kiinni Hampi. Rännikiekko on vähintäänkin epäonnistunut, menee suoraan veskarille. Piik pääsee tulemaan, pistää Nikolle. Niko pelaa suoraan eteenpäin Dumpelle, sinne pyritään pelaamaan kiekkoa syvään. Dumpe pääseekin. Taas yrittää pelata maalille, mutta jälleen siinä ollaan mailoinen välissä. Niko pääsee laista tulemaan. Reto on hyvin katkaisemassa siinä. Pyrkii pelaamaan ränniin siellä. Hampi koittaa ehtiä, mutta Piik on kuitenkin ensimmäisenä alipalamiehenä siellä varmistamassa. 3,5 minuuttia täyttyy. Voitaisiin ottaa tästä vaikka Teemu ääneen. Teemu, millaista meininkiä jatkoaika tarjonnut tähän mennessä? No, yllättävän hyvin Mensa on päässyt pelaamaan, niin oikeastaan tää on ollut aika tarkalleen Mensan vientiä, että siinä oli 2 tosi vaarallista paikkaa. Toinen tuli vissiin jostain bugieltopassista, mitä sen tarkemmin nähnyt, mutta kuitenkin vähän semmosia paikkoja, että niistä olisi pitänyt melkein jo päästä ratkaisemaan, että saapi nähdä mahtaako vastaavallaisia tulla enää uudestaan. Näin, hyvää meininkiä. Hyvä meininki siis Mensalta nähty saa nähdä. Saako vielä joukko pitkitettyä sarjaa? Reilu 2 minuuttia. Ensimmäistä jatkoerää jäljellä. Mensa painaa jälleen tuonne Kamuja alueelle, mutta väärässä ajassa siinä pyörähtää Dumpe. Ja kiekko aina tuonne Mensan päätyy asti. Loe lähtee sitä nostamaan, vähän ajautuu ahtaalle sinne Reto. Reto saa blokilla kiekon irti. Reto saa kiekon siihen keskelle, koittaa vielä hakea syöttöä. Sun itekin tuosta vettä, mutta hakee
Okei, hyvää paikkaa siihen hampille, ei kuitenkaan onnistu. Dumpe sillä vilsistä karvaamassa kiekko. Nörttillä sillä päädyssä, nörtti vierittää rännin kautta hampille. Hampi pelaa siinä keskellä, Retolle vähän ahasta, on taas nörtti siellä noussut hyvin Mökkäsen mukaan. Hampi laukaisupaikka. Ei kuitenkaan saa siitä vetoa aikaiseksi, Dumpe lähtee nostamaan hyökkäistä, pelaa piikille. Dumpe uudestaan laidassa. Maaliessa Niko hyvin parkkerossa, niin sinne ei saa kiekkoa vielä toimitettua. Dumpe pyrkii tekemään jotain siellä kulmassa, pelaa piikille. Hampi kuitenkin nappaa hyvin, kiekko pistää Retoon vauhtiin. Reto on kovin yksinäisenä, pyörähtää hyvin sinne, tuo orastava ylivoiman hyökkäys sinne hakee Hampi. 5 riparia nörtille, mutta tällä kertaa Ensa Kassari on etevämpi. Rännissä vastassa Piik pyörähtää hyvin, siitä yrittää ajaa maalille. Nörtti Mailonen tässä välissä. Nörtti sitten uudestaan heti hyökkäyksessä. Tuomassa kiekkoa ylös, tämä sooloilu päättyy kuitenkin Kloen katkoon. Kloe maalin taustalla katsoo rauhallisesti mihin antaa lopulta Nikolle viereen. Viimeinen puoli minuuttia jatkoidasta käynnissä. Kloe nostaa sieltä laidasta edelleen. Tulee hyvillä käsillä. Pistää maali eteen, tosi lähellä on. Dumpen läpi menee ikään kuin tuo syöttö. Ei kuitenkaan vielä tästä tulosta. Kloe lähtee viivalta laukomaan. Saa tulla kiekko takaisin itselleen. Taitaa asua tolppaan tuo laukaus. Kloella pari mukavaa suoritusta. Suoritus tässä jatkoerässä, mutta vielä ei ole alempi puolustaja saanut ratkaistua hänkään peliä. Näin on ensimmäinen jatkoerä pelattu. Ja ratkaisua lähdetään hakemaan pienen tauon kuluttua toisesta jatkoerästä. Pettis, millaista oli pelillinen anti? Tämä tosi mielenkiintoista. Jotenkin vaikutti niin aivan täydeltä Mensan hallinnalta. Kamut oli tosi pahasti hätää kärsimässä, mutta se on se maalinteko edelleen ollut Mensan kompastus. Kova on yritys kuitenkin ja kyllä jotenkin tässä alkaa olla se fiilis, että kun se Mensa nyt vielä yhden maalin tähän tekee ja hoitaa tämän matsin kotiin. Ja sitten kysytään Teemulta, että annatko Arkolle tällä vielä viimeinen mahdollisuus, kun se luppailee taas, että ei tule cheekkejä. No, ainahan sitä voi mahdollisuuden antaa, että tervetuloa. No niin, joko saatiin. Saatiin juu. Saatiin Arkolle mukaan tänne. Vielä ainakaan puhetta kuulu. Ei kyllä cheekkejäkään sen koommin, en tiedä onko musiikkitarjonta vaihtunut. Ei tää kuulu yhtään mitään. Otetaan hetki, jos... Ai, hei, noit olis kyllä voinut pitää noin voiset keskenään. Tähän liian nopeasti painan nyt. Mihin se kappale nyt hävisi? Arkuletaan nyt. Kovaa klikkailu ainakin kuuluu. Arkuletaan. Nyt taitaa kyllä pitää vielä voisit, nyt on sen hienoa musiikkia. Joo, sanotaan, että toi äänenlaatu ei jotenkin ehkä tee kunniaa tälle kappaleelle, mutta ihan hyvältä kuulosti tällä kertaa. Kiitoksia. Näin aurinkolaulun tahdittamana toiseen jatkoerään. Varsinainen maratonottelu tässä meillä on orastamassa, kun Mensa jälleen kovasti lähtee hakemaan ratkaisua. Nikon laukaus sitä keskellä aika vapaasti pääsee vetämään, mutta maskia ei ole ja veto menee vähän päin. Ei saa sitä ratkaisua tehtyä. Muut koittaa puskea, että Reto onnistuukin pari jäijää sitä assuttamaan, mutta sitten männöö vähän ahtaaksi piiksinä. Liian innokkaasti blokkiin ja meneekin tilanteessa paitsi jo ensimmäinen puoli minuuttia toisesta jatkoerästä. Takana otteluvoitot siis tässä vaiheessa Kamuille 2-0. Mensan on voitettava tämä ottelu, jos mieli pitkittää sarjaa vielä. Ja nyt on paikka nörtillä. Ai, mikä maali. Ai, siinä Kloe on epäonnen soturi ja potkaisee kiekon omaan maaliin ja näin. Varsin surullisella tavalla päättyy
Päättyy Mensojen välierät ja tie käy sitten pronssiotteluun. Pronssiotteluun oli jotenkin hyvin kuvaavaa sarjan kannalta, että Mensa tekee kaikkensa, mutta maalit tulee vähän väärää päähän. Mitä tuumii Teemu ratkaisusta? No, ei se nyt ihan hirveästi yllättänyt, että ei oikein Mensa vaan saanut niitä maaleja tehtyä. Ehkä se on kuitenkin, tähän kanssa vaikuttaa se jännitys, kun on tää ratkaisua, tai ikään kuin Teamcon puolesta ratkaisua peli, että jos Teamco mut iskee, niin se voittaa, että ehkä se on jotenkin ajatuksissa liikaa. Ja noi vähän helpommat paikat sitten maalaamatta. Allekirjoittaako Fettiskin Teemu sanat? Joo, nolostihan tuossa kävi. Chloe potkas joukkueensa lomille ja hyvin puhui Teemu tuossa, ihan samoilla linjoilla mennään. Eipä juuri muuta sanottavaa ole. Onnea kamuille vaan ja siellä on sitten jatkossa vastassa HC Oilers tai EC Kassel Huskies. Näin siis. No, sano vaan. Vielä sen verran voisin kommentoida tästä sarjasta tosiaan tuossa Elite Liigan ennakossa arvioitiin, niin jopa aika tiukkaa, että tuossa oli asiantuntijahaastatteluja, kysyttiin ikään kuin 5 henkilöltä ja 2 niistä veikkasi, että Mensa pääsisi jatkoon ja kukaan ei veikannut sitä, että Teamco tuittaisi suoraan 3 pelissä. Täällä tuli kans Artsuletalta tommonen kommentointipyyntö. Jotenkin tää on tuttu nimi ehkä. Jotenkin on jo pari kertaa illan aikana tullut kovasti mies vakuuttaa, että nyt on kommentoitavaa eikä ole musiikkia. Mutta jos sitä aurinkolaulua taas tulee, niin voi sitä hetkeksi pistää soimaan vaikka tälle sarjan ratkeamisen kunniaksikin. Kokeillaan mitä sieltä tulee. Nyt ei ihan saa jotenkin selvää. Jos toi on Arkuletan ääni, niin olla kyllä kiekon parhaita naispuolisia pelaajia. Vähän pätki jotenkin. Taitaa olla toi TeamSpeakin puheentunnistus vähän liian korkealla, että kuuluu liian hiljaa. Jotain siellä ehkä kesälomasta puhuttiin vai? Joo. Jotenkin se Arkuleta nyt ujostelee ton oma äänensä kanssa. Että se nyt... Joo. Kovasti oisin kyllä miehen kommentteja kaivannut, mutta nyt taitaa vähän torsuksi jäädä. Eikö voida torsusta puhua, jos aurinkolaulu on soitettu, mutta... Niin. Kuitenkin tosiaan Artsuletahan oli tossa aikoinaan Elite Liigan jossain podcast-haastattelussakin, että ääntä ei kuitenkin kuultu täälläkin Elite Liigan puolella. No niin, en tiedä mistä Matta johtaa, mutta vedetään tässä sitten sarjaa vähän yhteen, eli ottelut päättyi seuraavalla tavalla. Ensimmäinen kohtaaminen siis kamuille 1-5, toinen 3-1 ja sitten tää viimeinen 2-1 toisessa jatkoerässä, eli tiukkoja. Pelisesti varsin tiukkoja pelejä, voisi sanoa, että jokainen, että olisi ihan kumpaan suuntaan voinut kyllä mennä ja ei kyllä ollut tuulesta temmattua noi veikkaukset, että Mensalasta voisi jatkopaikan kaapia, mutta tällä kertaa kyllä, kuten kommentaattoritkin on tullut monen otteeseen, niin viimeistelytehokkuus oli luokkaa ynnä muuta ja kamut sit ansaitusti tästä loppuotteluun. Nyt taitaa olla kyllä se aika, että Moro. nyt kuuluu jotain ääntä. Ja saattaa kuulostaa ihan oikein, onko se Arkuleta on siellä hollilla? Olen. Joo, no, eiköhän tää ala ole tässä tältä illalta. Arkuleta tuli jälkijunassa. Ja huomenna ilmeisesti jatkuu pudotuspelit. Siellä olisi Oilers vastaan Kasselit ilmeisesti illalla pelaamassa. Pelaillaan silloin. Kiitoksia. Minunkin puolesta hikinen urakka päättyy, tästä
pääsee pikkuhiljaa levähtämään. Tulkaa ja ensi pelissäkin kuuntelemaan ja saatan olla silloinkin viisaata analyysejä heittelemässä. Niin ei muuta kuin hyvää öötä. Ja tosiaan tämä taisikin olla Veskän ensimmäinen selostus kokonaisuudessa, jos ymmärsin oikein vai? Näin taisi olla aiemmin selostus. viimeksi Virkeän kommentaattorina. Joo. Jep. Ensimmäinen kokeilu. On tästä parannettavaa, mutta hengissä selvittiin, niin sehän on se pääasia. Joo, hyvältä ainakin kuulosti tänne omiin korviin.